Päivän hyvyyttä! Tällä videolla me sukelletaan Children of Bodom-yhtyeen alkuaikojen studiosessioihin ja keikkoihin. Podomit tekivät Astia-studiolla 3 pitkäsoittoalbumia ja yhteensä parisenkymmentä studiosessiota yhdessä minun eli musiikkituottaja Anssi Kipon kanssa. Tänä vuonna kutsun vieraakseni mielenkiintoisia muusikoita, jotka ovat olleet merkittävä osa Astia-studion tarinaa viimeisten 30 vuoden aikana. Tervetuloa juhlavuoden videosarjan pariin. Tänään meillä onpi vieraana Janne Virman. Tervetuloa ja kiitos paljon. No kiitos. Kiitos itsellesi ja kiitos kutsusta ja näin poispäin. Mitä sulle kuuluu? Mitä kohti elämää ja bändirintamalle? Ainakin sinuthan siis tunnetaan Children of Bodom-yhtyeestä ja myöskin omasta soloprokkis Warmenista. Joo tosiaan. Kiitos, hyvää kuuluu. Tässähän on paljon tapahtunut. Bodom kun tuli valitettavan äkilliseen päätökseensä, niin olin hetken aikaa sellainen, että no mitäköhän sitä elämällään tekisi. Ja sitten siinä hyvin samoihin aikoihin alkoi korona, mutta mä olin myöskin sitä mieltä ollut siinä jonkin aikaa, että musiikkibisneksen tulevaisuus ei näyttänyt mielestäni kovin ruusuiselta. niin mä mietin siinä, että no mitä mä nyt alan tekemään, ja sitten vaimohan tietää kaikki mun asiat paremmin kuin minä, ja hän muisti siinä sitten muistuttaa, että hei, että sä oot piirrellyt tämän koko ajan, kun sä oot soittanut bändissä, ja sä oot aina halunnut arkkitehdiksi, että meppä sinne pääsykokeisiin. Ja mähän menin siinä heti ekana keväänä sitten, kun bändi oli päättynyt, niin pääsykokeisiin ja pääsin sisään. Eli nythän mä oon opiskellut jo 3,5 vuotta, mikä kuulostaa ihan hämmentävältä, kun tuntuu, että se bändi just vasta päättyi. Niin viime keväänä valmistuin arkkitehtuurin kandidaatiksi ja nyt jatkan maisteriopintoja. Ja ne on niin kuin isoin asia elämässä. No sitten on 2 pientä muksua. Ja sitten nyt tosiaan ollaan aktivoitu toi Warmen yhtye, joka on tehnyt tämmöisen niin kuin uuden kokoonpanon ja vähän uuden musiikkityylin niin kuin myötä niin, tämmöisen comebackin. Eli kiitos, hyvää kuuluu. Mahtavaa. Ja siis onneksi olkoon tuosta tulevan työuran urkenemisesta. Minulla on tämmöinen muistikuva ihan sieltä 90-luvulta, että silloin harkitsit sinne arkkitehtikouluun menoa ja se oli niin kuin ihan hilkulla, että lähetkö bändin matkaan vai arkkitehtikouluun? Kyllä. Meidän kävin silloin 2 kertaa pääsykokeissa, olisiko ollut just 97, 98 ja 98 se jäi 1 pistettä vaille matematiikasta. Eli piirustukset oli kunnossa, mutta pitkä matekka sakkasi. Ja silloinhan mä tosiaan, se olisi ollut juuri näin, että jos mä olisin silloin päässyt 98 sinne kouluun, niin voi olla, että olisi jäänyt koko toi bändiura kokematta. Mutta sitten mä tajusin sen nyt, kun mä oon tehnyt paljon näitä haastiksia viime aikoina, niin tajusin sen, että sitä ei voi tehdä toisinpäin. Että jos mä olisin silloin mennyt arkkitehtikouluun, niin mä en olisi voinut tehdä 20 vuoden uraa arkkitehtuurissa ja sitten päättää, että mä oonkin nyt rock-tähti. Se on niinku, mä luulen, että se on mahdotonta. Että kyllä tämä meni silti niinku oikeinpäin mulla, että mä olin ensin, hoidin ton bändihomman ja nyt mä voin sitten tehdä niinku oikeita töitä. Huhhuh. Teillä tuli Warmenin kanssa uusi albumi. Kyllä. Ihan nyt niin kuin, ei ole pitkä aika ja nyt on tulossa keikkoja. Kyllä. Kerro vähän uudesta levystä. No uusi levy syntyi sillä lailla, että veljeni Antin ja basistin Jyrin eli Käärmetukan painostuksesta, niin siinä kun Bodom oli päättynyt, niin mä olin ihan selkeästi, miten sen sanoisi, musiikillisesti masentunut. Et ei mua kiinnostanut, mä en soittanut koko ensimmäisen vuoden sen jälkeen, kun Bodom oli päättynyt, mä soitin 1 kappaleen 1 kaverin häissä, mutta mä en koskenut mihinkään soittimiin, eikä mua ei vaan niinku kiinnostanut. Ja mä uhosin tietysti veljelleni ja Käärmetukalle, että mä oon nyt lopettanut soittamisen täysin, että nyt ei enää. Ja sitten tietysti Aleksin kuolema vieläkin niin vaikeutti tilannetta, että ei kiinnostanut soittaa. Mutta sitten kuitenkin veljeni ja Käärmetukka niin painosti mua, että kokeillaan nyt, että voisiko Warmen vielä tehdä jotain musaa. Ja sitten mentiin mökille, mä sanoin, että mä en pysty täällä kotona keskittyä, että on lapsia ja on opiskeluja, että okei, että pitää mennä johonkin ihan muualle, että sä pääsis semmoiseen tilaan, että vois kokeilla, että kiinnostaako se musiikki. Ja mentiin mökille, otettiin pieni nauhoitussetti ja mentiin mökille kirjoittaa demoja ja mä olin tehnyt 1-2 riffiä niin kuin Synalla kotona aiemmin. Ja sitten me mentiin ekana viikonloppuna syntyi 3 vai 4 kokonaista biisiä. Sitten mä sanoin, että oho, että kyllähän näitä rupesi syntymäänkin nyt ihan niin kuin hemmetimoista tahtia, että ehkä tää kannattaa vielä kokeilla. Sitten mentiin toinen viikonloppu mökille ja syntyi taas 3-4 biisiä. Ja siitä sitten lähti. Ja sitten se vähän niin kuin palasi se fiilis, että eikö kyllä mulla ehkä sittenkin on vielä jotain musiikillistakin sanottavaa asiaan. Miten sitten teillä on uusi jäsen bändissä myöskin? Joo, siis
meidän kesken Peter North, vaikka siis muut tuntee hänet nykyään Ensiferumista paremmin, mutta Anssin ja Podomin kielellä hän on siis Peter North, mutta me oltiin siis sävelletty ja nauhoitettu koko levy, ja mulla oli, mä en ole vieläkään ottanut yhteyttä Björn Stridin Soilworkin laulajaan, koska silloin kun me mentiin ekana viikonloppuna mökille, mä kuuntelin niitä meidän biisejä, ja mä vielä sävelsin niitä vähän sillä mentaliteetillä, että kertseissä olisi melodialaulu. Ja silloin mä ajattelin, että mä otan Björn Stridiin yhteyttä, että Soilworki, että mä oon aina digannut ihan hulluna Soilworkia, ja varsinkin sitä laulupuolta siinä. Mutta sitten tilanteet eteni, ja tähän liittyy vielä se, että just kun oli korona, niin mä näin, että Björn oli laittanut Feseen, että hei, että hänellä on nyt kaikki keikat peruttu, että jos joku tarvii lauluja johonkin albumille, niin laittakaa vaan failit tulemaan. Niin sitten mä silloin mietin, kun me alettiin säveltää sitä levyä, että hei hitsi, että sitten kun nämä biisit on valmiina, niin mä pyydän Björn Stridia tekemään. Mutta sitten kun ne sävellys ja nauhoitussessiot vähän eteni, niin se muuttui aika rankaksi se riffittely ja haki enemmän tämmöisiä Slayer-vaikutteita kuin, mitä mä nyt sanoisin, muita vaikutteita, raskaampia vaikutteita, niin sitten mä tajusin, että kyllä tämä sittenkin pitää olla huutolaulua alusta loppuun, että ei enää sitä melodiaa niihin kertseihin. Ja sitten mä myös aika paljon on niin pohdiskellut omaa musiikkimakuani ja kaikkea, ja mä tajusin, että en mä itse asiassa ole ikinä ollut sellaisen tyylin kovin iso fani, missä on niin huutoa, säkeistöt ja melodialaulu kertsit, ja sitten mä päätin vaan, että kyllä tämä nyt pitää olla semmoista, mitä mä oikeasti just haluan tehdä. Ja sitten tämäkin tuli Facebookista. Saatoin olla lievässä humalassa, mutta Petri oli päivittänyt jotain Facebookiin. Mä katsoin sitä päivitystä, mä muistan mitä siinä sanottiin. Kirjoitin siihen itse vastauksen, että hei, etsitään bändiin nuorta ja innokasta laulajaa. Ja sitten mä kysyin Broidilta seuraavan päivänä, että hei, että rupesin miettimään, että voisiko toi Pete sopia tähän Wormenin uuteen matskuun. Ja sitten me laitettiin sille viestiä, että haluatko tulla kokeilemaan. Ja siitä sitten lähti. Teillä oli yhteinen treenikämppä aikanaan Podomella ja Norterilla. Kyllä. Treenasitte nosturilla. Kyllä. Ja paljon myöskin kaikkea yhteistä toimintaa siellä bänditoiminnan ohessa, eli kaikkia tällaisia niin kuin treenikämppäbileitä ja muita. Ja Norter oli aina niin kuin Podomien pikkuveli. Niin oli joo, kyllä. Ja se oli, Norter on sillä Podomin vanavedessä perustettu, mutta se oli, tästä just puhuttiin jossain haastiksessa, että se ei niin kuin ikinä, me ei koettu sitä mitenkään, niin kuin, että se oli vaan niin kuin, ehkä enemmän niin kuin sellainen, no ei nyt kunnianosoitus, mutta tämmöinen niin kuin, mitäköhän sanaa mä nyt yritän tässä hakea, mutta että tiedätkö, että kyllä me niin kuin hyvin aistittiin, että he ovat niin kuin kovasti sieltä Podomista ammentaneet näitä niin kuin vaikutteita, mutta et silti me aina niin kuin digattiin siitä niiden tekemistä niiden omana hommanansa, ja siinä ne tosiaan vuosia pyörittiin niin kuin samalla kämpällä, ja just vähän niin kuin Norterit oli vähän niin kuin meidän pikkuveli-bändi, kyllä. Kyllä, ja Peten laulutyylihän niin kuin, on tyylikkäästi niin kuin samaan henkeen kuin Aleksilla. On kyllä, joo. Eli on tiukka se räksytyspuoli, ja siinä on jotain, niin kuin, ei niin kuin kopiona samaa, vaan siis niin kuin hyvällä tavalla sama henki. Siinä on samaa henkeä, mutta nyt näin niin kuin itse nauhoittajana tiedän, niin nyt kun mä oon nauhoittanut näitä molempia laulajia, niin todella eri tyyli sitten, millaiset taltioidaan mikrofonilla ja etuasteella. Et Aleksilla on aika iso dynamiikka, että sieltä tulee välillä lujempaa ja välillä kovempaa, mutta Pete huutaa koko aika aivan täysin. Se oli mun mielestä jännä huomata, että kun alettiin nauhoittamaan, että jumalauta, ei se puhutaan noin lujaa ja koko ajan. Se on ihmiskompressori. Kyllä, siinä on semmoinen, mutta se on myös se Peten soundi. Se niin kuin, että se menee särölle jo hänessä itsessään, kun se on niin tapissa koko aika, niin se on niin kuin makea juttu, se on hänen juttunsa. Kyllä. Me tehtiin yhdessä aikanaan parisenkymmentä studiosessiota Astia-studiolla Lappeenrannassa ja myöskin sitten keikkoja 97-2002 välillä. Okay. Ja mikä sulla oli jäänyt päällimmäisenä mieleen? Astia-studiosta. Astia-studiosta ja näistä meidän yhteisistä vaikka studiosessiosta. No kyllä se on se Hatebreeder-sessio. Vaikka se olikin niinku ehkä kummallisin, koska minä olin sinunkaan kahdestaan siellä. Mutta kyllä se Hatebreeder-sessio kaikessa niinku outoudessaan on jäänyt eniten mieleen, koska siellä olit juuri hommannut se uuden hallin, mutta sehän ei ollut vielä niinku rakennettu studioksi. Se oli vaan niinku jättimäinen rekkahalli. Ja minä olin siellä niinku hengailemassa, kun muut pojat nauhoitti, missä ei niinku mitään järkeä. Mä olin päivittäin vaan siellä hotellihuoneella, mutta sittenhän siinä kävi sellainen outo, että kun vihdoin oli minun vuoro nauhoittaa, niin kaikki muut lähtikin kotiin. Ja sit me oltiin kahdestaan sunkaan siellä rekkamiesten pukukopissa, jossa oli aivan vitun kylmä. Ja
siis pakkasta oli, sen mä muistan, pakkasta oli 35-36. Mie lähdin sinun vaarin Nissan Sunilla sieltä hotellilta joka aamu. Oli niin saatanan kylmä ja sitten tullaan sinne rekkamiesten pukuhuoneeseen ja sitten siinä pitäisi ruveta soittaa purkkiin niitä juttuja. Ja mä oon monessa haastattelussa sanonut, on kysytty niinku soittamisesta ja tällaiset teknisen soittamisen niinku, helpous- ja vaikeusasteesta, että onko se nyt helpompaa nykyään kuin on tietokoneet ja tämmöisen, niin kyllä mä oon niinku sanonut, että vaikein asia soitannollisesti ja hienoin asia soitannollisesti, minkä mä oon tehnyt, on ollut soittaa niinku nauhalle se Hatebreeder, koska siellähän on teknisesti todella vaikeita juttuja, ja ne on kuitenkin niinku vedetty nauhurille, eikä niinku tietokoneelle, missä voi painaa undoota. Niinku, eikä niinku midinä, vaan siis ne on livenä suoraan soitettu nauhalle. Niin mua itseäkin välillä niinku hirvittää, jos mä kuuntelen niitä nykypäivänä, kuinka niinku taimissa ja tarkasti ne menee ne jutut, ja ne on ihan oikeasti soitettu niin sanotusti. Siitä saa olla ylpeä. Siis, Kyllä. Children of Boredomhan teki 3 ensimmäistä albumia ADAT nauhurijärjestelmällä, eli me tehtiin Something Wild silloin Astia-studiolla, Hatebreeder Astia-studion siinä toisessa lokaatiossa ja sitten se kiippariosiot siellä nykyisessä lokaatiossa, mikä ei vielä oltu remontoitu. Ja sitten 3. albumin työ tehtiin Aby-studiolla ja se oli myös ADAT-sessio. Niin oli. Ja ADAT-nauhuri on siis magneettinauhuri, minne soitetaan audiona matskut sisään ja siellä ei liikutella mitään eikä siellä tehdä edittiä eikä undoota eikä mitään. Eli se on juuri näin. Todellista äänittämistä ja siinä pitää tehdä päätös, että onko riittävän hyvä. Oli hieno, kun mainitsit tämän Hatebreeder-session, koska juurikin siellä rekkamiesten pukukopissa, mihin myös tehtiin tämä jatko-kiippariäänityspaikka, kun siis meillähän alkoi siinä aiemmassa lokaatiossa, niin seuraava sessio, mitä sitten Jusbaum, joka oli tekemässä meidän sillä, just. monitoreita, niin Jusbaum lähti sinne ja äänittää, ja me tehtiin niitä kiipparijuttuja kahdestaan siellä uudessa lokaatiossa, niin muistatko tämmöisen, että ruvettiin soittaa jonkun kappaleen, jotain kiippari, kitara, arpeggio, tuplaparttia ja ei mennyt yhtään kohdalle. Ei siis, se ei osunut mikään nuotti kohdalle ja me katsoin, että mitä se mies soittaa ja sitten se oli silleen, että no, kun Aleksi on sen näin näyttänyt, että näin se pitäisi mennä ja se ei vaan mätsännyt. Ja sitten otettiin puhelu Aleksi Laiholle ja kysyttiin, että mikäs meillä on nyt tässä meininki, niin hän myös on äärimmäisen kuvaavaa, että ei hän ollut miettinyt sitä nuotin tarkkuudella. Hän saattoi muuttaa etenkin silloin niin kuvioita, hän on näyttänyt sen treeniä, ja olette katsonut kaikki valmiiksi, ja sitten kun hän äänittää sen oman osuuden, hän sitten jotain aivan muuta. Just näin. Ja sitten Aleksi sanoi siellä, että no koittakaa pärjäällä, en minä nyt muista, mitä minä olen sinne vetänyt. Ja kyllä, toi oli vähän mä muistan tämän, ja toi oli vähän epä-Aleksimaista, koska hän oli tuohon aikaan hyvin tarkka jokaisesta nuotista ja jokaisesta harmoniasta. Niin se, että Aleksi ei kuitenkaan tajunnut, että jos hän siinä nauhoitusvaiheessa muuttaa omaa juttuaan ja sitten se on sovittu, miten se mun osuus menee siihen päälle, niin sehän sitten ei enää käy, niin kuin sanoit. Ja sen takiahan sitten Aleksin olisi pitänyt olla paikalla siellä. Sen takia se oli niin outoa, että hän ei ollut paikalla, kun näitä unissooloja vedettiin. Ja sitten myöhemmin hän sitten varmaan oli paikalla tai varmistettiin, että ne menee. Mutta sitten taas kyllä näitä tämmöisiä epäkohtia jatkuu koko meidän uran, että sitten hän niinku ihan viime hetkellä vaan muutti jotain ääniä ja sitten kun on mun vuoro soittaa, niin sitten eihän tämä nyt taas toimikaan, mutta se hänelle annettakoon anteeksi, mutta se oli tosiaan, mä muistan ton hyvin ja se oli aika harvinaislaatuista, niin kuin sanoin, että tuolloin niin varsinkin nuorempana niin Aleksi oli hyvin tarkka siitä, että jokainen ääni on hänen itsensä sinne säveltämä ja valitsema, mutta sitten siinä kävikin niin, että me sinun kanssa päätettiin, että mitkä äänet tähän nyt laitetaan ja miten tämä nyt meneekään. Mutta joo, kyllä muistan. Ja miten se ongelma ratkaistiin, kun hän sitten puhelimessa sanoi, että hän pystyy päin siellä päin, että koittakaa pärjäällä, niin tietokoneellahan se on helppo, se ei voi kuunnella sieltä nuotti kerrallaan ja katsoa mitä tapahtuu. Kelanauhurissa me kelattiin taaksepäin ja sitten lähdettiin yksi nuotti kerrallaan blokkaamaan sitä Aleksin kuviota ja se ei ollut ihan hirveän nopeeta. Ei. Mutta vitsi miten opettavaista tommonen on. Kyllä ja siis yksi Aleksin suurimpia lahjakkuuksia oli juuri tämä niinku harmoniantaju. Ja hän kuuli päässään. Mä ainakin, jos mä mietin tuollaista kitarakiippari-unista, niin mun pitää kokeilla se instrumentilla. Mutta siis Aleksihan pystyi niinku päässään pohtimaan tosi 3 äänen, 4 äänen, niin tosi monimutkaisia harmonioita. Ja ne meni usein oikein, jos hän mietti ne päässään. Ja sitten välillä piti vähän kokeilla instrumentilla, että ei kun toi ääni.
Mutta just näinhän meidän piti se sitten manuaalisesti käydä läpi, että miten tämä asia nyt ratkaistaan. No, meidän pitää opiskella jokainen Aleksin soittama nuotti ensin, ja sitten me päätetään siihen se harmonia. Näinhän se menee. Ja muistelisin vielä, että siinä oli sitä ekana mentiin ilmeisesti Unixessa, ja sitten lähtenyt harmoniaan, ja sitä Unix-kuviokin oli ihan erilainen, mikä oli sovittu. Joo. Ja se ei ollut identtinen joka kiepillä, vaan siinä oli tätä niin kuin, tyypillistä. Hän hieman sitten niin kuin Kyllä. fiilis kun iski päälle, niin sitten sieltä tuli se, mikä siihen just sillä hetkellä. Niin, kyllä. Ja siis toihan totta kai niinku hienous ja joskushan se voi mennä niin, että on sovittu, että joku pätkä menisi 2 kertaa samalla lailla, mutta sitten siinä hetkessä Aleksi muuttaa kehittää ja se toinen rundi onkin sitten parempi. Eihän olisi nyt sillä lailla voi jäädä mököttämään, mutta että tuohon aikaan se aiheutti meille vähän harmaita hiuksia. Ja sinutkin on siis valittu ympäri maailmaa useissa medioissa, lukija-äänestyksissä ja muissa niin maailman parhaaksi kosketisoittajaksi. Mille semmoinen tuntuu, koska teillä oli harvinainen Children of Bodom -yhtyeessä, että on 2 sellaista, niin kuin, totta kai yhtään bändin jäsentä väheksymättä, mutta silleen, että 2 henkilöä, mitkä on jotenkin niin kuin aivan ylitse. Niin. Joo, siis sehän niin kuin tapahtui ihan vahingossa, koska kun mä tulin siihen bändiin, niin siellä oli eka levyllähän ei hirveästi, no on sielläkin teknisiä juttuja, mutta sitten kun se eka levy ei mennyt klikkiin, niin se oli vähän sellaista vielä semmoista vouvaamista koko toiminta. Mutta sitten siitä tokasta levystä eteenpäin, just kun Aleksi vaan niinku sävelsi jotain ihan hemmetin vaikeita juttuja, jotka hän oli päättänyt vetää levylle, ja sitten mun piti kaikki tuplata. Sitten mä jäin niinku miettimään, no eihän tää ole mahdollista, ja sitten mä jouduin kehittämään just niitä 2 käden sormituksia, koska ei se ollut muuten mitenkään niitä ei voi soittaa yhdeltä, tai mä väitän. Joku voi varmaan kaiken maailman fakireja, tuolta löytyy sitten ympäri maailman, mutta niin se tapahtui, se mun kehitys semmoiseksi niin hyvin arvostetuksi tekniseksi kosketisoittajaksi tapahtui niin ihan vaan pakon myötä, kun Aleksi pakotti mut tuplaamaan ne sen säveltämät jutut. Sitten mä mietin, että eihän näitä voi soittaa kosketisoittamalla. Ja sitten mä vaan jouduin kehittämään sellaisia sormituksia, että ne oli vaan pakko saada menemään. Ja sitä kauttahan se tuli, että eihän mä olisi niin kuin, ilman Aleksia, niin en mä olisi ikään niin reenannut itseäni semmoiseen pisteeseen. Mun nyt oli vaan niin pakko. Oli ihan pakko. Huikeeta. Ja mainitsit tuosta teidän debyyttialbumi Something Wild, mikä sen lempinimi on meidän keskuudessa. Niin siis Paskalätty. Juuri näin, ja vielä kun otetaan lapsille soveltuva, eli Peiskalätty, koska Aleksihan väänteli sanoja ja muita hirveän paljon, ja tämä tuli tästä johonkin keikkareissulle oltiin lähdössä, niin Suomen passissa lukee siinä Euroopan unioni, Europeiska unionen. Aleksi katsoi sitä silleen, että Peiska, ja siitä sitten tuli tämmöinen, eli Peiskalätty. Ja kun se äänitettiin, siihen oli alun perin siis koko albumisessa jo varattu 7 päivää. No siis vähän hieman venähti ja pohjaraidat teki Jaska ja Aleksi, eli rumpali Jaska Raatikainen ja sitten kitaristi laulaja Aleksi Laiho 2. Ja Aleksi oli niin fiiliksissä, kun se soitteli niitä osioita, etenkin niitä kiipparipartteja, mitkä oli niitä, missä ei tule mitään muuta kuin kiippari. Hän sillä pilottikitaraiset soitteli silleen, että ne rytmit lievästi sanottuna eli aika reilusti. Ja minä muistan, että se oli aivan yhtä tuskaa siulle soittaa niitä kiippariosioita, kun tästä alkaa tauko, ja sitten siu pitää vaan niin kuin eihän se ole niin mitenkään mahdollista. Osua siihen 16 tahin pätkään. Juuri noin, siis toi on niin kuin, tavallaan minä en haluaisi puhua paskaa siitä levystä, koska siitä jostain on pakko aina kaikki bändiä aloittaa. Ja sehän nyt ei ollut huono debyyttialbumi meille myöhemmin, kävi ilmi, että ihan ihmiset tykkäsivät siitä, mutta sillä hetkellähän se oli niinku tuskaa. Ihan kamalaa, ja niinku pahin virhe elämässäni on tämä Red Light 2, se yksi kohta, missä vaan niinku yhtäkkiä komppi jatkuu, ja jos sä siitä laskisit true-taimia, niin se alkaa ihan eri kohdasta seuraavan kerran se biisi. Ja sitten siihen väliin piti soittaa sitä kiipparijuttua sillä, että se muka menee taimissa. Ja sehän on niinku mahdottomuus ilman niinku tämmöisiä nykyaikaisia musiikkiteknologisia välineitä. Mutta niinku, silloin se vaan jotenkin tehtiin ja se oli ihan kamalaa. Ja se kuulostaa mun mielestä tähän päivään mennessä ihan järkyttävältä siellä albumilla, mutta sille ei mahda mitään. Se oli ajankuva ja siitä otettiin seuraavalle levylle oppia. Minä muistan, kun me tuota kyseistä parttia äänitettiin ja silleen, että molemmilla oli silleen, että eikö tämä nyt jo kelpaisi, niin sitten molemmilla oli silleen, että no ei se nyt oikein kelpaisi, se täydellinen itsessään, mutta se kun loksahtaa väärään. Niin, ehkä siinä on se just epäreiluus, että kun se kuulostaa kiipparimogalta, vaikka se oli mogattu jo minua ennen, että kun ne rummat oli vaan vedetty ja demokitara ja sitten ne ei mennyt taimissa, niin ehkä se on se. Mutta enpä minä nyt sit oikeasti, jos juuri tätä asiaa hirveästi surrut tässä viime vuosina, mutta kyllä se oli niinku ehkä pahin moka sen ekan levyn niinku sessioissa, mutta jostain on pakko aloittaa ja me lähdettiin sieltä liikkeelle. Juuri näin, ja seuraavalle levylle sitten
tehtiin tiettyjä parannuksia, kuten otettiin klikkikäyttöön. Kyllä. Ja se helpotti sitten tiettyjä asioita ihan huomattavasti, koska Kyllä. saatiin ainakin kiippariosiot, mitkä on yksittäisiä kiippareita, niin hoidettua sinne oikealla tavalla paikalle. Niin kyllä, vaikkei siltikään vielä MIDiä sentään otettu käyttöön, joka on kuitenkin keksitty milloin vuonna 1955, mutta 80, en mä tiedä. Niin ei me kuitenkaan semmoisiin nykyajan kotkotuksiin vielä kajottu siinä vaiheessa, mutta sentään klikkiraita laitettiin jo Headbreederille. Kyllä. Ja tuohon MIDI-kotkotuksiin lähdettiin sitten Hate Crew Death Roll-albumilla, joka on Children of Bodomin neljäs lätty, eli välissä oli Aby-studion vierailu ja sitten sen jälkeen teimme yhdessä tämän albumin, minkä jälkeen sitten niin kun tapahtui erinäisiä asioita yleisöäänestyksissä ympäri maailmaa, mutta mitä muistat Hate Crew Death Roll-albumisessiosta? Sen verran pohjustan sitä, että käytiin Vakkenissa vetämässä keikka 2002, siitä muutamia päiviä, maksimiviikkoja, ja sitten aloitettiin albumin työstäminen, ja se oli ensimmäinen albumi, mikä Children of Bodom äänitti tietokoneelle. Toki siinä ei lähdetty sellaiseen niin kuin miten ymmärretään tietokoneäänitys, vaan pyrin sinne mahdollisimman paljon, en muista miten paljon se toteutui, mutta tavoitteena oli se, että sitä käytetään enemmän nauhurina kuin editointivälineenä. Niin kyllä, ja siis kyllähän kyllä mä muistan, millaista meidän tietokonetyöskentely oli alkuvuosina, niin se oli hyvin, niin kuin sanoit, enemmän nauhurimaista, mutta on kuitenkin se undo-mahdollisuus. Et sehän niin kuin tämän tietokonemullistuksen myötä on niin kuin parasta. Ja mä huomaan, että mä käytän itsekin niin kuin tietokoneen nauhoittamista nykyäänkin vielä aika nauhurimaisesti. Tiedätkö, että mä vedän vaan päälle ja siihen kohtaan ja tuohon kohtaan ja näin poispäin. Mutta että varsinkin silloin alussa, niin kuin sanoin, niin kyllä me silti äänitettiin pitkiä pätkiä kerrallaan. Että se tietokoneasiahan sit mahdollistaa semmoista niin kuin ihan 2 nuottia sieltä täältä jutut, ja sitäkin voi käyttää halutessaan, mutta että me kyllä alkuvaiheessa vielä mun mielestäni tehtiin tosi pitkiä pätkiä, että vaikka olikin se tietokone ja pystyi tekemään pätkissä ja pystyi painamaan undoota, niin kyllä se oli enemmän nauhurimaista se nauhoitustyöskentely, näin mä sanoisin. Kyllä. Ja sulle kasattiin kiippari-äänityssetti Astia Studio B-hän, mistä ei juurikaan ollut silloin mitään laitteita. Ja aina kun ekana tehtiin rummut, sitten meillä oli semmoinen äänitysjärjestys, että tehtiin komppikitarat seuraavana. Joo. Ja syy siihen oli se, että kun Aleksilla välillä saattoi kuviot hieman elää, niin joskus kun oltiin äänitetty bassot ekana, ja sitten ruvettiin kitaroita, niin meidän pitäisi korjata bassoja, koska me ei enää mätsännytkään siihen. Kyllä, kun Aleksi oli taas vähän muuttanut. Tai oli ehkä treenikselle ei ollut sitten Henkka kuullut kaikkia, miten se oli. Niin, kyllä. Mutta kyllä se yleensä johtui siitä, että Aleksi yhtäkkiä muuttikin jotain riffiä. 90% sanoisin, no joo, kuitenkin. Ja mehän tehtiin niin, että rummut kun oli äänitetty, meillä oli siellä pilottikitarat ja bassot pohjalla, niin sitten sinulle äänettiin aina ne, että se pystyy ruveta työstää samaan aikaan, kun me tehtiin komppikitaroita ja bassoja, ja sitten jossain vaiheessa ne katsottiin, että kaikki mätsää aina silloin tällöin niitä. Sitten on hieno kuva, kun Jaska kuuntelee kuulokkeilla Astia Studio B:ssä sinun kiipparijuttuja. Kyllä. Ja minulla on tämmöinen muistikuva, kun me tehtiin niitä liidiosioita, niin Aleksin oikea käsi hakkasi kieliä aika lujaa. Esimerkiksi hänen E-demppihän oli aina F. Hän hakkasi sitä niin älyttömän kovaa. Minä muistan, kun me äänitettiin jotain kiippariliidiä, niin sitten siinä piti sinun synamoduulissa kääntää virettä sen mukaan aina ylemmäs alemmas, miten Aleksi on osunut kieliin. Kyllä, mutta oliko sillä silloin vielä Jacksonit vai ESPt? Jacksonit oli silloin. Just, niin tämähän oli, no mä en ehkä ihan suoraan sano, että Jacksonit on paskoja kitaroita, se ei pidä paikkaansa, mutta ne Aleksin Custom Shop-yksilöt, niin ne oli huonoja tai huonoissa säädöissä, koska on olemassa varmana Jacksonin Randy Rhoads Custom Shoppeja, jotka on vireessä tästä ja tästä, mutta ne Aleksin yksilöt, tai joko me ei osattu silloin huoltaa tai säätää niitä tai jotain, mutta niissä oli sellainen ongelma, että ne ei ollut ikinä kauttaaltaan vireessä ne Aleksin Jacksonit, ja se aiheutti just näissä liidimelodiassa, että ne kompit ja bassot ja nämä meni vielä Synan kanssa hyvin, mutta sitten kun me ruvettiin Aleksin kanssa vetämään näitä melodioita, niin ne oli niin huonossa vireessä ne kitaraliidit, että siinä piti niinku Synaa sit virittää sen mukaan, mikä on myös aivan naurettavaa toimintaa. Mutta sittenhän, totta kai kun bändi kehittyi ja tuli ammattimaisemmaksi myöhemmin, niin sitten myöhemminhän meillä on ollut ihan niinku nauhoitussessioissa niinku kitarateknikot, jotka virittää kitarat ja varmistaa, että ne on niinku joka kohdasta vireessä ja sitten ei muuta kuin artisti vaan vetää. Mutta eihän tuolla oltiin vielä nuoria ja niinku pistettiin Astia Studiolla menemään niin hyvin kuin osattiin, niin se johti tämmöisiin epäkohtiin, mutta joo, silloin kun ne Aleksin
Jackson-kitarat mystisesti hävisivät, niin mä en jäänyt ihan hirveästi kaipaamaan, koska ne oli paskassa vireessä aina. Livenä varsinkin vielä huonommassa kuin studiossa. Ymmärrän. Muistatko Angels Don't Kill-kappaleen kitara- ja kiippari-liidin? Siinä on yhdessä kohtaa se viivästys ja sitten sen niin kuin bendin jotenkin niin kuin överiys. Kyllä. Niin sehän oli kanssa, että alun perin muistelisin näin, että se alkuperäinen meni ihan rytmissä. Ja se Joo. oli sitten, mitä siihen haluttiin tuoda, semmoista omaleimaisuutta, että se ei olekaan rytmissä, vaan se ottaa semmoisen tosi voimakkaan laid-back fiiliksen. Ja sitten se bendi on jotenkin tosi voimakas. Kyllä. Dikkaan siitä ihan älyttömästi ja se on hankala soittaa epärytmissä, mutta tuo on yksi niitä hienouksia, mikä muun muassa Hate Crew Death Roll-albumilla on. Joo. Eli se on tekninen täydellisyys on jottu kohdalle ja sen jälkeen me voidaan, kun se tulee oikealla tavalla veettyneen, niin se voi olla ihan missä rytmissä vaan. Joo, kyllä. Ja toi oli semmoista, just sitä Alexin niin kuin neroutta tai sellaista, että just sellaista bendiä on niin kuin synalla tosi vaikea mimikoida. Mä ymmärrän, että se, tai en mä tiedä, miten se nyt on kitaralla toteutettukaan, mutta just sen tyyppistä bendiä on tosi vaikea sit synalla niinku vetää, mutta sitten kun ne piti saada kuitenkin menemään niinku yksin. Mutta tämmöisiä me niinku hierottiin silloin nuorena, niin jotain niinku yksittäisiä bendejä me hierottiin vaikka kuinka, että kun ne pitää vaan saada kuulostaa siltä, että ne menee hienosti ja voi Jeesus. Ja se ei siinä hetkessä myöskään vähän sama kuin niitä Hatebreederillä olevia kiippariosioita tehtiin ja niitä piti selvittää, se ei siinä hetkessä tuntunut yhtään kivalle, mutta jälkeenpäin se palkitsee. Joo, koska eikä se nyt silloinkaan hirveästi käynyt ressaamaan, mutta olihan se semmoista vähän niin kuin tuntui ylimääräiseltä duunilta, en tiedä, mutta kyllähän me myös niin kuin nörttejä ja faneja oltiin niin kuin Siun kanssa myös siihen aikaan kaikkeen, että tommonen, niin kuin välillä tommonen niin kuin kunnon propellihattuilu jonkun yhden bendin suhteen, niin onhan se niin kuin ihan hauskaa. Ja just, että kun ne niin kuin bendattiin, eikä sillä että siirrettiin sitä midikäyrää, vaan että mä niin kuin oikeasti joka kerta manuaalisesti bendasin sen, niin sitten, että se saadaan vihdoin mätsäämään siihen todella outoon kitarabendiin. Sitten se on semmoinen niin kuin hieno tunne, mutta en tiedä, kuinka moni nykyään hieroo tuntikausia jotain enää bendiä. Ei varmaan kovin moni. Ei varmaan kukaan. Ja uskon, että osittain toi on myös se, että minkä takia vaikka se kyseinen albumi on saanut sellaista suitsutusta osakseen, että ensinnäkin siinä on jokainen yksityiskohta, siellä on niin kuin jokainen lihaviivalle kohdallaan, kuten koeputki aikuisessa konsana. Kyllä. Ja se, että me ei olla menty helpoimman kautta, vaan kaikessa on nähty vaivaa ja jopa niin paljon, että se on silloin ketuttanut ihan valtavasti, mutta muistan myös sen, että kun tuollaiset bendit kun onnistuu, niin me ollaan vetty ylävitosia siellä. Joo, kyllä. Just niin, kyllä siitä aina semmoinen niin kuin mieletön voittamisen riemu tulee, ja sitten kun ne meneekin kohilleen. Ja sama just koski niitä Hatebreederin koskettimia, mitkä tehtiin kahdestaan. Mä muistan, että se meni ykkösellä purkkiin se Silentin, se ylöspäin menevä. Sitten oltiin molemmat sellainen, mitä vittua? Eihän tämä voi mennä ekalla. Mutta siis se kertoi myös siitä, että kuinka paljon oli treenattu siihen aikaan ja kaikkea. Mutta sitten niinku, että niitä joitain juttuja me hierottiin ihan hulluna, ja sitten että saatiin, että oltiin tyytyväisiä myöhemmin myös sama niin kuin Hate Crewlla. Ja sitten kävi välillä tollaisen juttuja. No niin, otetaan, että tämä, sitten mä niinku varmaan pohjustin sulle, että tämä on sitten tosi vaikea, että katsotaan mitä tulee. Sitten ekalla purkki. Tuo pohjustus on varmasti pitänyt paikkansa myös, koska sitten kun 30 vuotta on toiminut tuottajana, äänittäjänä, miksaajana, niin tosi usein, kun soittaja sanoo, että tämä on niin vaikea, tätä hierotaan tuntitolkulla, se on hyvin usein ykkösellä purkissa. Ja kun tulee se, että nyt tulee helppo partti, että tässä ei mene kauaa, niin sitten 5 tunnin kuluttua edelleen hierotaan. Minulla on sitten semmoinen, kun tavallaan asiat toistuu, niin silloin meillä on joku kaava olemassa, niin olen usein puhunut siitä, että jos sinä suhtaudut kaikkien soittamiseen niin kuin se olisi maailman vaikein, sinä treenaat sen ja kun rupeat soittamaan, sen pelleilee yhtään, sinä lähdet suoraan sille, niin kuin, että nyt on pakko pistää kaikki kehiin, ja se menee ykkösellä. Se, mikä on helppo osio, niin sen takia, kun sinä et ole ensinnäkään treenannut sitä, sinä et vie sitä minään, ja joo, se on totta. Se on totta. Niin, toi on ihan hyvä ajatus. Niin kuin, että helppoja osioita ei ole olemassakaan, mutta mä uskon, että toi pitää paikkaansa siltä osin, että sit kun joku asia on, niin kuin, no toi nyt on helppo, niin sit sä et keskity siihen ihan yhtä paljon, ja se ei olekaan ihan niin, että joo, kyllä se näin menee, mä uskoisin. Kyllä. Puhutaan hetki keikoista, eli kiersin Children of Bodom -yhtyeen mukana 4 vuotta miksaamassa keikkoja, ja mitä sinulla on jäänyt päällimmäisenä siitä 97-2002 aikavälin keikkailusta mieleen? No, kyllä se oli aikamoista aikaa. Oltiin nuoria ja pikkusen innokkaita.
No, se oli semmoista niin kuin ilonpitoa ja sekoilua ja oltiin tavallaan niin fiiliksissä siitä, että päästään ympäri maailman, mutta että ei sitä kaikilta osin kovin ammattimaisena toimintana voinut pitää ja uskomatonta, että kaikki selvisi hengissä, mutta jostain on pakko aloittaa ja se on jännä, miten niin kuin, me oltiin 18V, kun me lähdettiin kiertämään, että kuinka vähän sitä silloin oikein tajuaa mistään mitään ja suhteuttaa mitään asioita, mutta lähdettiin nyt kuitenkin. Ja siis tehtiin yhdessä paljon Suomen keikkaa ja sitten jossain vaiheessa, kun oli varaa ottaa miksaaja mukaan ulkomaille, niin sitten lähdettiin sinne kanssa ja Suomessa kierrettiin meikäläisen kuorma-autolla Mersun, mikä 609 Panzerfaust-niminen, ristitte sen sellaiseksi. Siinä on semmoinen pieni sikaosasto ja sikaosasto oli niin pieni, että sitten alkoi niin paljon tulla nurinaa, että sitten ihan vallan teidän keikkojen takia ostin linja-auton. Kyllä. Tämän punaisen entisen hevosten kuljetusauton, joka upgradeattiin siis apinoiden kuljetusvälineeksi. Muistatko, mikä sen bussin nimi oli? Apinoiden planeetta. Apinoiden planeetta. Ja eli myöhemmin vaan Laneetta. Laneetta, mutta muistatko, mistä tämä Laneetta-nimi tuli sille? En. Aleksia sitten, silloinen kakkoskitaristi Aleksanteri Kuoppala dikkaili hirveästi spedeleffoja, ja siellähän ei puhuta herraskirjaimia, eli planeetta on Laneetta, ja just, kyllä, monet sanat on tällaisia ilman näitä liian hankalia kirjaimia, niin sitten jossain vaiheessa vielä selvisi, että nyt jo edesmennyt Ukkini, jonka Nissan Sanila kurvailit silloin Hate Reader-sessiossa, niin Ukkini ei osaa myöskään sanoa näitä herraskirjaimia. Ja muistan, että Aleksi oli aivan fiiliksissä siitä, kun on ihminen, joka puhuu aidosti noin. Ja Ukkinihan ei osannut sanoa esimerkiksi studiosanaa, hän sanoi tutio. Kyllä. Ja siitähän on sitten tullut edelleen samalla, kun sinä nyt puhut mie- ja sie-kieltä. Kuten ja aina siun kanssa. Mutta kyllä, joo, tutio. Ja joo, kyllä. Planeetta, palataanko siihen keikkailuun? Palataan keikkailuun, joo. Vai oliko tässä kysymys jossain piilotettuna? Nyt ei ollut piilotettuna. Laneetalla mentiin ristiin ja rastiin Suomea. Muistatko, kun mehän usein lähdettiin joulun ja uuden vuoden välillä tekemään semmoinen surullisen kuuluisia Suomen kiertueita. Ja yhden kerran, kun tämmöinen setti oli, oliko 2001, joku tällainen joulurundi, Suomen ehkä surullisin, niitä hajosi oikeasti nyt keikkapusseja 7 tai 8. Kyllä. Ei puhuta siitä, puhutaan Tampereen pakkahuoneen keikasta, mihin tämä sitten kaikki kulminoitu, minkä jälkeen me ensinnäkin saatiin porttikiellot Skandikkeihin, mutta siellä pakkihuoneella, kuten paikkaa kutsuimme, niin se oli keikalla niin liekeissä, että siellä ihan niin kuin lävähit oikeasti liekkeihin. Ai niin, siinä oli se juttu. Joo. Sehän oli hauska juttu. Siinä oli pyroteknikon kanssa suunniteltu tämmöinen käytännön källi pojille, että niin kuin mie muka sytyn tuleen kesken keikan. Siitä ei ole tosiaan kerrottu artisteille ainakaan. Mä en muista tiesikö Crew, mutta Crew tiesi, ettei kukaan säntää siihen auttamaan, mutta bändille oli sanottu vaan, että tänä iltana tapahtuu jotain aivan kamalaa, jatka soittamista, älä lopeta. Joo, just näin. Ja sitten mulla on pitkä tauko soittamisessa. Oliko se Dead Nightissa? En muista biisiä enää. Mun mielestä se oli Dead Nightissa, en ole 100 varma, niin just kun Dead Night alkoi, niin mä laitoin niinku hupparin päälle, ja se tavallaan niinku, jätkät ehkä ihmetteli sitä, että miksi mä vaihan vaatetusta kesken keikan, mutta sitten taas Dead Nightin videollahan mulla on huppu tiukasti päässä, niin sitten mä ajattelin, että no joo. Niin sitten siinä maagisella hetkellä, kun mulla on se pitkä tauko, niin mä vaihdettiin jätkää, eli stuntmies, jolla oli samanlainen huppari, tuli siihen mun paikalle seisomaan, ja sitten sieltä pyro niinku raketti lensi sitä stuntmiestä selkään, joka oli sopivasti valeltu bensiinillä. Sitten se miuta esittävä stuntmies niin sitten tulee ja pyöri siinä lavalla. Kyllä, oli hienoa kun muistit ton, koska mä olinkin jo vähän unohtanut tämän homman. Joo. Se olit lähtenyt hakemaan kaljaa ja siinä kaljanhakureissulla sinne tulikin se stuntmies takas. Just. Ja hän sätki siinä lavalla ja nämä sammutuspeitteellä sammutti sen ja siis biisi soi koko ajan. Kyllä. Ja sitten nämä raahas sen sätkivän ja pahannäköisen mukaan Jannen sieltä lavalta pois. Ja Aleksanteri Kuoppala sanoi jälkeenpäin, että 3 biisiä, hänen kädet vaan täris, kun hän ei tiennyt, että onko hänen rakas ystävä oikeasti niin kuin täynnä palovammoja vai mitä tässä on, mutta hän muisti sen, että pitää jatkaa soittamista. Niin, joo, just. Ei, kyllä mä luulen, että se oli, mä muistan sen sekunnin, kun mä astuin takaisin sinne Raiserille, kun sitä raahataan samaan aikaan sitä palavaa toista minua pois siitä lavalta, niin se oli sellainen niin kuin hauska källi, mutta mä muistan, että niin kuin, okei, ehkä mä en sit ottanut ollenkaan kunnollista katsekontaktia, koska mä muistan, että muut bändin jäsenet varmaan sit heti tajusivat, että mistä oli kyse, mutta että joo, okei. Erikoisia juttuja. On, ja loppuun myyty pakkihuone ja ihan hirveästi jengiä. Ja
Ei siihen aikaan vielä ollut nettiä, et en tiedä, olisiko tuosta joku videointi jossain, koska se on varmaan näyttänyt aika hurjalle. Hitsi tosiaan silloin ei ollut itselläkään, meilläkään ei ollut mitään kameroita, mitään tällaisia kalustoja, niin että aina kuvataan tai jotain. Niin, joo, se olisi hauska, jos siitä olisi joku pätkä. En tiedä, onko olemassa. Toinen Lanettaan liittyvä muisto, me mentiin jonnekin tosi pohjoiseen, about samoja aikoja, niin meillä oli kitarateknikko, oliko Ade silloin mukana, joo. Ja Lanetossa oli penkit vastakkain, pöytä välissä ja muut meni sinne petipaikoille nukkumaan ja Ade oli sitten simahtanut siihen otsa ikkunaa päin ja ennen kuin saavuttiin perille, niin alkoi huuto kuulumaan. Hän oli jäätynyt otsastaan kiinni, siis ikkunaan. Kyllä. Ja sitten kun häntä ruvettiin repäsemään siitä, niin muistan, että semmoinen nahkariekale jäi siihen ikkunaan kiinni. Mä nyt jälkeenpäin haluaisin vähän tiedostella näistä meidän työoloista, että siis planeetassa oli sisällä niin kylmä, tai siis se lasi oli niin jäässä, että ihmisen pää jäätyi kiinni siihen, että Kyllä. En tiedä, mitä tähän nykyään sanoisi lapsiasiainvaltuutettu Espoosta. Ja siis työtunnit oli jotain ihan käsittämätöntä. Muistan useita meidän ulkomaan keikkareissujakin, niin siis itse olin ainoa kruunijäsen, joka oli sinne periaatteessa sain liksan siitä, että miksaan teidän etupään, mutta esimerkiksi vaikka 2001 Machete Up Your Ass Etelä-Amerikan kiertueella, no onneksi oli Evo mukana, Evo Pohjola, nykyinen Nightwishin manageri, joka sitten hoiti kiertueen managerin hommia. Itse hoisin teille backlinein kasaan, muun muassa Brasilian keikalla, muistan elävästi sen, että tulitte Nimmara-sessiossa, hoisin backlinein kasaan, mikitin kaikki, bändi tuli paikalle, tein monitorit-checkin, sen jälkeen menin tekemään etupäätä ja keikalla vielä Aleksin vahvistin korahti ja tulin senkin korjaamaan siitä kesken keikan. Joo, kyllä se niinku just yhdellä crew-jätkällä, ja ne oli kuitenkin suht isoja keikkoja, mitä ne rupesi siihen aikaan olemaan, niin kuulostaa hurjalta. Kuulostaa kyllä hurjalta. En lähtisi enää. En lähtisi myöskään enää, mutta en vaihtaisi päivääkään pois. Niin. Työtunnit oli jotain tyyliä, siis ihan niin kuin studiossakin, me tehtiin 16-tuntista päivää. Ihan poikkeuksetta. Joo, liikaa tehtiin ja se, mä en muista muutettiinko me muuten, muistat sä, nyt mä hyppään taas asioissa ees taas, mutta tämähän oli meille sitten ihan uutta, kun Siunkaan oltiin aina nauhoitettu ihan mihin aikaan tahansa, ja silloin nuorenahan jotenkin tuntuu, että öisin lähtee paremmin tai jotain maagista. Niin sitten kun me mentiin siihen välissä tekemään Abyssille se yksi levy, niin siellä oli, että 9 aloittaa ja 5 loppuu päivä, ja varsinkin Aleksille ja Aleksanderille se oli aluksi tosi vaikeaa. Mutta sitten näin niin myöhemmin, varsinkin aikuisiällä, niin itse on huomannut, että kyllä se niin päiväsaikaan normaali työrytmi siinä nauhoituksessakin on usein parempi kuin semmoinen, että kukutaan joka yö sinne niin aamu 3 ja sitten taas seuraavan päivänä katsotaan, että miten nyt lähtisi. Mutta nämä tulee iän myötä ja kaiken kokemuksen myötä ja sillä lailla tulee nämä tämmöiset. Olimme nuoria ja tarvitsimme. Joo, kyllä. Mutta huikeita settejä myöskin ja keikkareissuilla aivan käsittämättömiä valvomistunteja, mitä ollaan tehty, että kaiken maailman 2 päivää 3 keikkaa ja ei erillistä autonkuljettajaa ja käytännössä vain 2 hengen crewlla vetään 3 isoa festarikeikkaa, mutta ne on niitä oppirahoja, mitä pitää maksaa ja kyllä. Kun meidät on marinoitu kaikki meidät sellaisessa liemessä, niin se on antanut aikamoisen pohjan kaikelle. Joo, kyllä. Ja sitten, eipä niitä aikoja niinku ikävä, mutta on ne silti niinku hienoja muistoja. Et silloin se ei ollut kivaa jossain jäisessä bussissa tai jäätyneessä pakettiautossa niinku mennä tuiskulaan ees taas käymään. Ja vielä jollain ihan nollaliksalla. Mutta me ollaan se tehty ja se on silloin niinku ollut pohjatyötä sille loppuuralle kaikki se. Niin se on vaan kuulunut siihen asiaan. Kyllä. Aleksi Laihon tervehdys oli jossain vaiheessa, kun hän usein sanoi esimerkiksi vaikka päivän hyvyyttä. Itse käytän päivän hyvyyttä paljon ja se on kunnianosoitukseni Aleksi Laiholle ja hänen puhetavalleen, mutta puhutaan meille tuttavallisemmin Allusta hetken aikaa. Mikä sinulla on rakkain muisto Aleksista? No en osaa sanoa vaan yhtä, että tässä on nyt joutunut viime aikoina haastatteluissa hirveästi käymään läpi kaikkia muistoja ja omia tunteita ja kaikkea, mutta en mä nyt osaa ehkä vaan yhtä tai mitään yksittäistä niin kuin, asiaa. Se, mikä niin kuin, Aleksin sisko nosti esille heti Aleksin kuoleman jälkeen, että hän haluaisi, että Aleksin muistetaan niin kuin hauskana ihmisenä. Ja sinä tiedät, että Aleksihan oli niin kuin ihan koomikko. Ja just näinä alkuaikoinahan meidän piti esittää vähän niin kuin vakavaa heavy metal muusikkoa. Ja siis todellisuudessa Alluhan oli niin kuin maailman hauskin jätkä. Ja se tykkäsi kepposista ja vitseistä ja siis kaikki tollainen. Ja se oli niin hyvän tuulinen silloin aikoina, niin kuin hyvin muistan, niin se Aleksi, minkä mä haluan muistaa, oli just näiden alkuaikojen se niin kuin tosi hyvän tuulinen, hauskaa keppostelijaa, aina
pidetään hauskaa ja ne on niitä rakkaimpia muistoja. En osaa mitään yksittäistä varsinaista tapahtumaa nimetä, mutta... Hauskaa, kun mainitsit ton, koska olen myöskin antanut viime aikoina ihan useampia haastatteluita liittyen tähän aiheeseen, ja kerron täysin samaa. Se Aleksi, minkä minä muistan, niin hän on hauskin ihminen, mitä me olen ikinä tavannut. Ei yhtään niin kuin, mikään asia ei ollut semmoinen, että etteikö siitä olisi voinut vääntää vitsiä, niin, ja niistähän väännettiin. Ja sitten kun meillä meni se niin vielä, että viitattiin jollain sanalla johonkin vitsiin, ja sitten kun niin viitattiin siihen vitsiin, mikä viittaa vitsiin, eli kaikki asiat vietiin sfääriin. Ja se hänen, niin kuin, että se Miekkonen jotenkin assosioi asiat ihan eri tavalla kuin kukaan. Katsoo asioita jotenkin hassujen lasien läpi. Eli hän näki kaikessa huumoria, hän näki kaikessa semmoista jotenkin tosi positiivista vitsailua. Joo, mutta hän oli suuren niin kuin komedia-huumorin ystävä, niin kuin nämä Suomi-leffat ja sitten varsinkin amerikkalaiset kaikki, mitä hän niin kuin selkeästi imivaikutteita jostain Seinfeldistä ja jotain tämmöisiä juttuja. Niin kyllä ehkä halusin vielä sanoa siitä alkuvuosien urasta, koska silloinhan siis ihan niin kuin, kun miettii, miten nykyään sosiaalimedia kaikki, niin ehkä joistain ihmisistä, tai mitä nyt sanoisi, kaikkien pitää nykyään niin kuin kuvata jotain omaa elämäänsä johonkin, mutta silloin kun me aloitettiin, niin oli vielä se niin kuin mysteeriverho, että jotkut on artisteja, ei niistä kukaan tiennyt mitään. Niin jos sä näit Podomista ekalta 3-4 albumilta vaan musavideot ja promokuvat, ja kuuntelin niiden musaa, niin totta kai sun mielikuva oli se, että nämä on niin kuin todella totisia ja vakavia muusikoita. Niin kuin tiedätkö ja sitten kun se verho alkoi sit vähän tällä niin kuin avautua, että kyllä mä uskon, että suuri yleisö sit myöhemmin huomasi, toivottavasti tiesi, että Aleksi on aika hauska jätkä. Mutta mä luulen, että niinku just näiden 4 ekan albumin aikana, kun me sunkaan työskenneltiin, niin niinku moni ei olisi olettanut sitä, tämmöiset niinku fanit ja niinku ihmiset, jotka ei työskentele meidän kanssa, niin mä uskon, että se niinku mielikuva, mikä meistä tuli ja Aleksista, oli ihan niinku toisenlainen. Erittäin kuvaava setti tähän näin. Me oltiin Tulliklubilla Tampereella keikalla, ja siihen aikaan ilmeisesti Aleksi kuunteli Irviniä. Ja dikkaili sen musa. Mitä sanoo Hopeinen Guu? Niin. Onko tämä se meidän itse säveltämä tangokappale? Tämä on meidän itse säveltämä, se lähti tangona liikkeelle, mutta sehän oli loppujen lopuksi joku aika rivakka twisti. Ja niin, jotain semmoista rautakitarallanka meininkiähän siinä on. Me pitkään vitsailtiin, että pitäisi tehdä joku tämmöinen rautalankakappale, ja siis tätä ei tulla koskaan julkaisemaan ei missään. Ei sitä tiedä. Mulla on se jossain. Se löytyy siinä CDR-levyssä, minkä olen polttanut sinulle. Kyllä. Niin, Tulliklubilla me oltiin keikalla. Me oltiin tehty soundcheck ja sitten mentiin bäkkärille, ja muistan todella elävästi, että sinne tuli jotain teidän faneja, jonkun tutun kautta joku oli järjestänyt, että ne saa tulla bäkkärille moikkaamaan. Ja ne tuli sinne moikkaamaan semmoista hyvin vakavasti otettavaa heavy-bändiä, mitkä soitti siellä semmoista Irvinin rivakkaa. Irvinin inspiroimaa semmoista rautakitaralanka Suomi-kappaletta, mihin siinä parhaillaan työstettiin sanoja, joo, kyllä. Kyllä. Minulla on kertakäyttölautanen, mihin ollaan kirjoitettu ne alkuperäiset lyriikat. Se on edelleen tuolla Astian Vault of Goodies paikassa tallessa. Ja me sävellettiin sitä biisistä, ne oli silleen, että mitä työ teette? No meillä on tässä sävellyshomma keskeä. Ne halusi niinku jutella jotain vakavia ja näin, ja me vaan nauraa räkätettiin ja kirjoitettiin hämmentävää lyriikkaa. Ja kyllä. Sen jälkeen ne sanoi, no ei häiritse enempää, että vetäkää hyvä keikka. Ja sitten alkoi keikkatyö, vedit todella väkevän keikan, ja kaikki oli aivan kohdallaan siinä keikassa. Keikan jälkeen mentiin bäkkärille, nämä samat tyypit tuli kiittämään, että oli ihan valtava hieno keikka, ja me ventiin sitä samaa rautalankabiisiä siellä edelleen. Kyllä. Koska se keikka nyt oli vaan, että se käytiin vetämässä, kun se rautalankabiisistähän oli kyse tässä. Joo, kyllä. Juuri näin. Ilonpitäjät seuraavana päivänä lähti Särkänniemeen. Särkänniemeen, mitä laulettiin aina äänissä keikkareissuilla. Aika ennen kännyköitä piti jollain tavalla viettää aikaa. Kyllä. Niin mentiin Särkänniemeen, mulla on valokuva tästä meidän Tukkijoen laskemisesta myöskin. Mehän laskettiin se tosi monta kertaa, että saatiin se valokuva onnistua. Just. Liittyen tähän myös sinun ja Aleksin veditte sooloja yhdessä, niin voidaanko puhua hetki sinun liidisoundista siellä niiltä alkuvuosilta? Mistä tämän liidisoundin sait? Tämähän on siis hämmentävä tarina tosiaan, ja tähän liittyy se tarina, miksi mä liityin koko bändiin, koska silloin kun Allu ja Ale haki mut Aleksin Fajan Volvo V50 ja S50-autolla ekan kerran bändireeneihin, niin niillä soi kasettisoittimessa Stratovariuksen Episode. Ja se oli tavallaan eka kerta, kun mä kuulin heavy metal musassa niin kuin synäsoolon. Sitten mä kysyin heti, että hetkinen, hei, mitäs tää on? Niin sitten Ale ja Allu oli sellainen, että hei, no se on Jens Johansson, että se on
todella kova kosketinsoittaja Ruotsista, että se on vetänyt ynkässä. Ja vetää nykyään suomalaisessa Stratovarjuksessa. Mä oon, jumalauta, okei. Että tätähän voi ehkä kenties ruveta ihan harkitsemaan tätä kosketinsoittoa tässä heavy-metallissa, että jos sillä on niin kuin jotain tulevaisuutta. Sitten me soitettiin sen ekan levyn lead-soundi jollain, mitä meillä siinä vaan oli, joku korgi. Ja sehän on, niin kuin, ei ole semmoinen, mistä mä itse tykkään, mutta ei me siihen aikaan oltu mitään semmoisia soundin vääntäjiä eikä hivistelijöitä. Se nyt oli vaan tärkeintä saada ne matskut ilman klikkiä purkkiin. mutta sitten se oli tosiaan jo ennen tokaa levyä, niin mä kirjoitin Jens Johanssonille e-mailin. Siellä on ihan julkinen nettisivusto, missä oli e-mail-osoite, ja mä kirjoitin sinne, että hei, mä oon tämmönen suomalainen runkkari, ja on alkanut soittaa koskettimia, ja et mikä toi on toi sun lead-soundi, että se kuulostaa niin hienolta levyillä. Niin se lähetti sen failina. Ja se oli niinku tämmönen Rolandin valmistamiin moduleihin käymä niinku patchi, niitä kutsutaan patcheiksi. Sitten mä olin, että ei jumankaan. Tässä lähetti, että joo, että tossa olisi toi faili, että käytä vaan, mut älä anna muille. Oli ne saatesanat, mä olin, ei jumalauta. No sitä mun piti mennä Rolandikauppaan, saada sellainen moduli tietenkin heti ja laittaa sinne se soundi. Ja sitten iso osa tätä soundia on niinku ulkoinen särö. Niinku kitarassakin äänen särkiä, niin kuin tiedät. Ja varsinkin digitaalinen niin kuin särön mallinnus aikoinaanhan ei ollut kovin hyvällä mallilla, ja sen takia semmoiset synasounditkaan, mitkä niin kuin yritti mallintaa säröä, niin kuulosti kamalalta. Mutta just tämä Jensin patchi, jonka hän itse on tehnyt, joka emuloi niin kuin, Korgin Poly6. Ja Poly6, jos sä vedät Poly6in säröpedaaliin, se kuulostaa juuri siltä, kuin tämä Jensin tekemä, Rolandille tekemä patchi. Ja sillä mä soitan edelleen tähän päivään asti, ja olen siitä erittäin kiitollinen. Huikea tarina. Ja olisi tämä sen jälkeen, kun me tehtiin yhteiskeikkoja Stratovarjuksen kanssa. Meillä oli ainakin joku Turun keikka, sitten me käytiin vetää yksi keikka välissä, ja sitten oli Tampereen, myöskin Pakkahuoneella Stratovarjuksen ja Himin kanssa oli nämä keikat. Mä luulen, että toi oli sen jälkeen. Joo. Että siellä niin livenä me käytiin kuolaamassa Jensin soittoa, että miten voi olla noin kova. Joo, kyllä. Ja sitten myös tämä, nyt jos puhutaan Jensin, niin me voidaan puhua tuosta mun soittoasennosta, että kun mä menin ekan kerran kattoon, mun mä näin ne ekan kerran sillä livenä Tavastialla jo ennen näitä keikkoja. Niin mä katsoin, että miksi sillä on se urku tolla, että onpa hassua. Ja sitten mä niinku kokeilin. Mä ajattelin, mitä hemmettiä, tässä on järkeä. Ja sitten myöhemmin mä niinku jyrkensin sitä, mitä vanhemmaksi tuli, niin jyrkensin vaan sitä kulmaa enemmän, koska se on, niinku, että on vaan helpompi soittaa, kun koko käsi on suorassa. Ja jokaisessa haastattelussa joutuu vastaamaan kysymykseen, no oot sä kääntänyt sen takia niin, että yleisö näkisi sun sormet? En. Kun minun mielestä on helpompi soittaa sillä viisistä. Mut näin se on, ja on myös joka haastattelussa myöntänyt, että sen pöllin myös suoraan Jensiltä. Niin katoin, että mikäköhän tämä juttu on, ja päätin vaan kokeilla sitä. Ihan törkeä siistiä. Niin vieläkään voi käsittää, että Jens lähetti sen. Ja niin. Teillä oli myöskin sitten Jens pyysi siltä joskus tuuraamaan vähän hämmentävämpää bändiä. Voiko tästä? Voi siitä puhua, jos oli ihan uskomaton juttu. Ynkällä oli Japanin kiertue ja se oli pyytänyt Jenssiä, ja sitten Jens sanoi, että hän ei lähde, mutta kysypä sitä yhtä suomalaista teinipoikaa. Ja sitten Ynkän managementista rupesi tulemaan kyselyitä, että haluatko lähteä Ynkän Japanin rundille. Ja kyllä se vähän hämmensi mua heti, mutta mä kysyin silloiselta managerilta, no, että mitä siitä pitäisi pyytää liksaa ja miten tämä nyt kannattaisi hoitaa. Ja siinä oli niin kuin, miten se oli, että viikko treenejä Ynkän linnassa Floridassa ja sitten 3 viikkoa Japanin rundia siihen perään. Että no mitä kuukaudelta nyt voi pyytää. Ja sitten mä lähetin jonkun liksatoimeen sinne, että okei, mutta tässä olisi tämä, minkä verran mä tarvisin rahaa, niin sieltä ei vastattu ikinä mitään. Että kyllähän Ynkkä oletti, että no se on niin nuori ja innokas, että se lähtee ilmaiseksi varmaan, että saa tämän Ynkkä-kokemuksen, mutta varmaan näin jälkeenpäin ajateltuna niin parempi, että en lähtenyt. Ymmärrän. Ja huikeeta, että kysyttiin, koska sehän niin antaa saman tien, että ihan valtava kyllä. Kunnianosoitus. Kyllä, joo. Soolosoundiin liittyen, mitä pedaalia käytit? Se oli hyvä. Silloin heti, kun mä sain sen patchin Jensiltä, niin sit heti tuli myös semmoinen fiilis, että ei halua kuulostaa tasan samalta kuin Jenssi, koska sekään ei olisi järkevää. Ja totta kai siihen vaikuttaa soittotyyli ja moni muukin asia, mutta mä en halunnut, mä tiesin mikä säröpedaali Jenssillä on, niin mä en niin kuin tarkoituksella halunnut sitä samaa, koska sitten, että se soundi olisi ihan identtinen, niin se ei ole hyvä. Ja sitten totta kai, kun me oltiin aikamoisia punkkareita juuri tuolloin, niin haluttiin, että se soundi on radikaalimpi. Ja sitten mä varmaan kysyin siltä, että no mikä on niin kuin radikaalein mahdollinen säröpedaali. Niin sitten sijoit sillä, no mitä olisi toi Big Muff, tämmöinen niin kuin Venäjällä valmistettu
puolalaisen tankin mukaan mallinnettu säröpedaali. Ja siitä se sitten lähti. Ja sitten mulla oli alkuvuosina aina se Big Muff säröpedaali. Sitten mä vaihoin jossain vaiheessa turborättiin, joka on saman kuulonen, mutta vähän vähemmän radikaali. Ja sitten nyt viime vuosina, sitten myöhemmin, no ihan loppuvuosina nyt mulla on suomalainen valmistaja Mad Professor, joka tekee todella hienoja pedaaleja ja terveisiä heille. Mutta että silloin kun oltiin niin kuin nuoria ja tosi radikaaleja, silloin aloitettiin suoraan sille Big Muffilla. Niin sirkkelimainen ja niin kamala soundi, kun vaan saadaan irti, niin vedetään tällä. Mitä tapahtui Chilessä tällä Machete Up Your Ass-kiertueella, joka oli siis ton Follow the Reaperin ilmestymisen jälkeinen rundi? Me mentiin Chileen, meillä oli soundcheck ja Big Muff ei toiminut. Joo, mä luulen, että se patterikanta oli irti sieltä tai jotain, mutta siellä varmaan kolvasit sen kuntoon. Mie kolvasin sen kuntoon. Joo. Siitä on meillä vallan valokuvia. Okay. Eli se ei toiminut soundcheckissa, että siinä oli käynyt jotain. Ja se oli lähtenyt sieltä sisältä pari piuhaa irti. Oletan niin, että ne piuhat oli jotenkin niihin plugeihin liittyviä. Ai se liittyikin jakkeihin, joo. Ja meillä ei ollut mitään testivälineistöä. Me mentiin ennen keikkaa, soundcheckin ja keikan välissä hotellille. Otin alumiinisalkun matkaa ja sitten siellä oli kolvit ja kaikki mukana. Ja sitten vaan niin arvottiin, että tämä näyttää, että se olisi tosta irronnut. Että joo, niin kuin ei voi testata. Niin. Ei voi testata, ei voi tietää. Ja sitten se vaan niin otettiin riskillä, kolvattiin paikalle. Ja meillä oli joku backup sovittu, että jos siitä ei kuulu mitään, koska jostain niin. Me ei voitu mennä testaamaan sitä ennen. Niin kyllä. Joo, no semmoista se on. Semmoistahan se etenkin silloin oli. Joo. Niin, sitten oli joku backup, että sitten niin. Joku merkki annetaan ja siinä vaihdat sen pois siitä ja veät sillä niin kuin jollain Metaltsonella tai jollain, mikä nyt sattuu olemaan. Juuri niin. Näitä, että se tulee jopa sen kiipparin omalle sitten semmoisella korgin, niin. Joku mitä käytettiin yli ekalla albumilla, että se olisi niin se backup, mutta hirveä jännitys. Ensimmäinen biisi lähti soimaan ja onneksi sieltä tuli. Kyllä. Mä muuten jokin aika sitten siivoisin autotalliin ja mä löysin tämän kyseisen, sen mun ensimmäisen Big Muff yksilön. Siinä oli kyllä enemmän Jeesus-teippiä kuin sitä Big Muffia jäljellä. Siis se on vähän klöntti Jeesus-teippiä jossain siellä kai oli vielä se Big Muff, mutta se kuuluu myös tulevaisuudessa johonkin Bodom Bar-tyyppiseen museoon tai johonkin. Sinne eli tänne se ehdottomasti kuuluu. Siihen aikaan me Jeesus-teipillä korjattiin lähinnä kaikki niin kuin kengät, housut ja elämät ja muut. Juuri näin. Siihen suoritit jopa karvan poistoa Jeesus-teipillä. Jopa karvan poistoa, mitä ei suositella etenkään savitaipaleille. Ei kannata mennä Jeesus-teipillä. Mutta löytyy valokuva siitä, kun me ollaan Hate Crew Death Roll-albumisessiossa toimistossani ilmeisesti nauttimassa virvokkeita pitkän äänityspäivän jälkeen. Ja siinä näkyy Aleksi Laihon farkut, mitkä on teipattu Jeesus-teipillä kuntoon. Muistan, että useita kertoja hänellä jossain vaan niin housut oikeasti repesi aivan täysin ja ne teipattiin. Myöskin kengän pohjat lähti aina välillä irti ja nekin teipattiin sitten Jeesus-teipillä paikalleen. Kyllä. Toi kertoo näin jälkeenpäin siitä niin kuin uskomattomasta punkkariudesta, joka oli se meidän asenne silloin nuorena. Siis tiedätkö, jos me lähdettiin 6 viikon Euroopan rundille, niin mulla oli yhdet housut mukana. Mä olin lavalla niissä samoissa housuissa, mä olin siviilissä, niin kuin Aleksilla sama. Tiedätkö, ei kukaan tajunnut, että kannattaisiko ottaa vaikka varafarkut. Niin kuin, se oli se joku repulinen jotain teepaitoja ja sitten ei muuta kuin menoksi. Niin kuin, kyllä me aika väkeviä jätkiä oltiin tuolloin. Ja sitten jos jotain tuli pitää jotain tämmöistä pientä, niin se korjattiin Jeesus-teipillä, että niinhän se menee. Kyllä. Huikeita toimintaa ja tosiaan henkisiä punkkareita, että se punk-rock-asenne näkyy kaikessa ja se oli jotenkin kaikin puolin HC:ta. Niin, ja siis toi on, jotkut ei niinku ymmärrä tai jotkut pahastuu, kun mä kutsuin aina meitä punkkareiksi. Ja vaikka en mä itse samaistu ehkä punk-aatteessa niinku kaikkiin asioihin, mä tarkoitin vaan sitä, että kun me ei tajuttu mistään mitään, että me oltiin vaan niinku, me vaan vedettiin just sillä lailla, kun me vedettiin, eikä niinku otettu huomioon mitään, miten oikeasti kannattaisi vetää, tai niinku sillä lailla. Kyllä. Asenne oli hyvin punk ja sehän rupesi tulemaan myös musiikkiin. Etenkin Hate Crew Death Rollilla muistan, että alkoi niitä niin kuin punkki-kertosäe. Eli vaan niin kuin rämpytetään sitä punkiräimettä eikä sitä heavy metal tikkausta, niin se jotenkin se nostatti monta biisiä ihan uuteen nousuun. Muistan jopa tämmöistä, että alun perin on ollut ehkä treenikämpällä ajatus, että niin kertsiä dempataan. Ja sitten sitä kokeiltiin olisiko joku Hate Crew Death Rollilla tai Hate Millä tai jollain. Me kokeiltiin, että koitetaan toi kertsi vetää avosoinnusta. Kaikki oli silleen, että se on se juttu. Itse asiassa Hate Mistä on pakko mainita. Se alkaa rummuilla ja syntikalla. Niin. Ja siinä tulee siis tää Psyko-elokuvasta tuttu jousilla 2 vierekkäistä ääntä. Minulla on tämmöinen hämärä muistikuva, että se ei alun perin ollut siinä. Se alkoi rummuilla se biisi ja me äänityksissä mietittiin, että mitä siihen saataisiin. En muista, keneltä se idea tuli. Ehkä Aleksilta, ehkä Silta. Mutta joku semmoinen taas niin kuin hämmentävä aivoriihi, että alun perin että ihan vaan rumpukompin lähtee. Sitten mä ajattelin, että ei, tämä ei anna oikeat kuvaa tästä biisistä, että meidän on pakko tehdä siihen jotain. Siihen lisättiin se. Kyllä. Joo, ja sitten sekin on
tavallaan aikamoinen niin kuin tavaramerkki. Bodomilla oli näitä tiettyjä juttuja niin kuin kosketinsoittimilla, mistä muodostui semmoisia juttuja, että tämä on niin kuin osa tämän bändin identiteettiä. Se, just tämä psyko, sitä niin kuin eri muodoissa käytettiin vähän myöhemminkin, mutta kyllä se niin kuin klassisin psykodissonanssi, mitä me levytettiin, niin on just siinä Hate Meissä. Ja muistan tämmöisen, että me niin kun lainattiin aiemmista biiseistä jotain pieniä, joku pieni melodiapätkä, jotain semmoisia, niin kun, ja sitten keskusteltiin äänityksessä, että voiko itseltään lainata. Me sanoin, että se on ihan parasta ikinä, että siinä on tietynlainen niijaus ja kunnianosoitus sinne. Joo, kyllä. Niitä omaa tuotantoa kohtaan. Joo, kyllä. Ja hei, kiippareista vielä, oliko niin, että Hate Crew Death Rollilla tuli mukaan, me dikkailtiin Alice Cooperin Hey Stupid-albumia, miltä löytyy muun muassa jossain vaiheessa meidän kaikkien mielestä maailmankaikkeuden hienoin kappale I Might As Well Be On Mars. Kyllä. Mutta myöskin siinähän on kiipparilla Joossi Soundilla niitä bendejä aika paljon. Niin jotenkin me koen, että se levy on vaikuttanut. On. Hyvin suuresti. Aleksi on sen levyn suuri fani, niin kuin minäkin, oli. Ja me alunkaan siis, mä muistan tämmöisiä Amerikan kiertueita, että kun muut on mennyt jo nukkumaan, niin me joka ilta kuunneltiin sen levyn läpi. Ja sitten myöhemmin meillä oli semmoinen kausi, että kun muut on mennyt nukkumaan, Aleksin kanssa katsotaan The Big Lebowski läpi. Et meillä oli tämmöisiä eri vaiheita meidän kahden keskisessä suhteessa, mutta meillä oli semmoinen vaihe, että me kuunneltiin aina Alice Cooperia yön päätteeksi Allunkaan. Ja toi levyhän on siitä hieno. Mä en niin kuin nuorena, kun se oli iso hitti, niin mä en ikinä hirveästi tykännyt siitä nimibiisistä. Se, niin kuin se Hey Stupid, niin se itse se nimibiisi on mun mielestä vähän blah. Mutta siellä on ihan törkeä hienoja sävellyksiä, ja mikä sen levyn niin kuin, tavallaan se hienous on, myös se, että siellä on kaikki parhaat kitaristit käy vierailemassa. Siellä on niin kuin Steve Vaista lähtien, joka biisissä on eri kitaristin soolo, ja niitä on niin magea. Allunkaan kuunneltiin ja dikkailtiin niitä, ja poimittiin niistä ideoita ja juttuja. Mutta myös se kosketinsoitin puoli sillä levyllä, just nämä bändit. Ja sitten Bodomi otti paljon käyttöön niitä niinku ylisävelaskeleen tai niinku pitkiä bändejä. Ja mun mielestä oli ihan uskomaton. Mä en ole ikinä uskonut, että jotkut toimittajat voi olla näin valveutuneita, mutta sitten joskus mulla on niinku haastatteluissa kysytty, että hei, ootteko te Allunkaan kuunnellut niinku Alice Cooperia, kun te olette miettineet näitä sunajuttuja? Mä ollaan, todellakin ollaan, mutta joo, tämä pitää paikkansa. Ihan mahtavaa, koska se oli jotenkin tosi vaikuttavaa. En ollut kuullut missään muualla. Ehkä jonkun Discovery-kanavan Murhadokkarin alussa on tullut semmoinen, missä bendi vetää tyyli koko sävelaskeleen. Ja sitten toi Alice Cooperin albumi, niin se on silkkaa neroutta ja etenkin kun vaan taas hakee sen inspiraation siitä. Ja koen niin, että Hate Crew Death Roll oli se, missä tämä sitten niin kuin pääsi. Joo, kyllä. Ja siitä, se on totta, että oliko se niin kuin ekoja levyjä, mistä tätä käytettiin, mutta sitten käytettiin kyllä siitä eteenpäin koko loppuura. Että se oli myös yksi näitä meidän niin kuin tavaramerkkejä. Ja just niin kuin, et ei välttämättä Uniksessa kitarankaan. Et ne liidit ja soolot on eri asia, mutta sitten niin kuin nämä Alice Cooper-asiathan on semmoisia, että se synä saattaa pendata siellä niin kuin taustalla. Ja muut pysyy siinä, missä on. Ja se tekee just sen. Se tekee sen hienouden, kyllä. Kyllä. Otetaan vielä Siuhun ja Aleksiin liittyvä Virrat keikkapaikka. Netissä törmäsin tämmöiseen videoon vuodelta 1999 Virrat keikkapaikalla, missä sinä soitat hyvin epävireästä pianoa ja Allu soittaa kitaraa semmoisen pienen Pertti Keinonen vahvistimen läpi 9 voltin paristolla toimiva. Ja te soitatte biisin nimeltä Helminkäinen. Onko sen biisin nimi? Ei, me ristittiin se sille, se oli meille Helminkäinen. Eli siis tämä Valio Jukurtin uskomattoman kaunis sävellys, mitä silloin dikkailtiin ihan valtavasti. Ja te soitatte sen, siitä on siis video YouTubessa. Okei, laitetaan tähän ylälaitaan linkki sinne, että se kannattaa käydä tsekkaamassa, että nuoret pojat vetää oikein suurella innolla. Siis mä en ole, pitääkin katsoa, että kuka sen on sävelty, mutta siis sehän on todella hieno sävellys. Ja sit kun se on niinku koko lapsuutensa kuuli telkkarista aina silloin tällä, ja sitten Allunkaan ruvettiin sitä joskus tapailemaan. Ja sehän on niinku yksi parhaita valsseja, mitä pitääkin, ei ole hääjuhlaa vietetty, olen kyllä mennyt naimisiin, mutta voisiko niinku Valio-jukurttia olla häävalssi? Sitä pitäisi vähän pidentää, mutta harmiko meidän Aleksin kanssa silloin aikoinaan sävelletty siihen lisää? Tai vai onko se kenties se mainoksessa oleva pätkä vaan osa jotain pidempää sävellystä? En tiedä, mutta joo, toi on ehkä tommosia niinku, että kuinka paljon me Allunkaan välillä samaistuttiin, että me digattiin jotain niin kuin ihan hämmentävää asiaa. Että vaikka Valio-jukurttia teemaa tai sävellystä. Se oli meidän molemmien mielestä niin kuin tosi hieno sävellys. Ja nämä on ehkä semmoisia, että mitä ei voisi kuvitellakaan, jos sä oot niinku ruvennut fanittaa jotain, että tää on tosi kova heavy bändi, että mitäköhän nämä jätkät tekee vapaa-ajalla. No, ne sanottaa Irvin biisejä ja dikkailee Valio-jukurttia, että näin se vaan on.
Ja siis meillä oli kommunikaattoripuhelin, tämä Nokian ensimmäinen Kyllä. avattava systeemi, niin Aleksi kun näki sen, niin hän risti sen saman tien kommunistikaattoriksi. Juu. Ja se oli ensimmäisiä puhelimia, mihin pystyi säveltämään itse sen soittoäänen, niin muistan, että siinä sitten nuotti kerrallaan näppäiltiin tämä Helminkäinen. Joo, kyllä, joo. Joo, mutta selvitäpä tähän videon saatteeksi se säveltäjä sitten, koska muakin rupesi nyt kiinnostamaan. Onnistuu. Sinulla oli kotisivut ihan niin aikaisessa vaiheessa, ettei mitään järkeä. Ja Miulla? Siulla, kyllä. Se tuli jonkun sähköpostiosoitteen mukana. Okei. Mac.comissa. Ja siellä latasit sinne yhden videon, mikä oli ainoa asia, mikä siellä sinun kotisivulla oli silloin 2000-luvun ihan alussa. Muistatko? Ilmeisesti et muista, mikä siellä oli. Ei mitään muistikuvaa. Silloin dikkailit aivan valtavasti Focus-yhtyeen Hocus Pocus-kappaleen 70-luvun Kyllä. live-versiosta, mikä on Oprah juontaa sen Kyllä. jossain TV-systeemissä. Joo. Tämän videon, kun minä olen ladannut johonkin nyt, no okei. Muistan, että puhuit sitä, että sain kotisivun tilaa ja laitoin sinne yhden ainoan asian. Ja se oli tämä legendaarinen. Mä ehkä tiedän nyt miksi, koska siihen aikaan ei ollut niinku, oliko miten läppärit mukana rundilla tai jotain, mutta me haluttiin, että ollaan sitten missä tahansa maailmalla, niin meidän on saatava se video, meidän on päästävä se katsomaan. Sä muistat, millaisia juttuja meillä oli sitten, niinku, bändille tuli tällaisia juttuja, että okei, no se Hocus Pocus video oli yhdessä vaiheessa, mikä piti katsoa joka ilta. Niin sitten, että jotta se vaan voi päästä johonkin käsiksi siihen, niin se piti ladata, uploadata johonkin, että okei, no nyt voidaan mennä mun sivuilta katsoa se, jos ei mistään muualta. Mutta se on... Siinähän on siis niinku vitsit sikseen, mutta siinähän on itse asiassa todella kovaa musisointia siinä videopätkässä, ja vaikka se on niinku se kosketinsoittajan osuus, niin mä en tiedä, onko se hulluutta vai neroutta vai mitä kaikkea, mutta niinku se on ihan uskomaton klippi, ja me niinku siinä kaikessa hulluudessa niinku digattiin siitä ihan sikana, ja se oli kans just näitä vaiheita, että yhdessä vaiheessa bändiuraa, niin se klippi oli pakko katsoa vähintään kerran päivässä. Ymmärrän, laitetaan se tähän kanssa Ehdottomasti. linkkinä tonne, että voisitte katsoa ja käydä dikkailemassa. Ja tuo on hämmentävää, että tiettyihin asioihin ei kyllästy. 2001 Euroopan kiertueella, siellä oli Miekan kiillottajat, oli meidän kanssa samassa bussissa ja sitten oli Primal Fear. Joo. Ja sitten kun matkustettiin siellä bussissa, niin siellähän me katsottiin Top Secret-elokuva. Joo. Joka ikinen ilta, eli tämä Zucker Abrahams Zuckerin komediapätkä, paitsi yhtenä, koska siinä saksalaiset ei ehkä näyttäydy ihan hirveän positiivisessa valossa sen elokuvan tekijöiden hassuttelun kautta, ja sitten se samassa bussissa matkustanut saksalaisbändi yhtenä iltana kieltäytyi, että nyt ei käy, että työ ette tänä iltana sitä katoja. Muistan, että myös suivaannuttiin sit valtavasti ja mentiin sinne bussin loungeen ja käytiin sanallisesti se kyseinen elokuva alusta loppuun läpi, koska meidän piti saada tämä meidän päivittäinen eli annos tästä. Joo, mä en olisi nyt niin kuin mä äsken kuvailin noita myöhempiä perinteitä, mitä mulla oli alunkaan, niin mä en muistanut tätä Top Secret-perinnettä, mutta sieltä niin kuin, se kuulostaa, että se on mennyt just noin niin kuin sanoit, että meillä oli noita juttuja ja ne oli vaan niin kuin, joidenkin mielestä varmaan hyvin omituisia juttuja, mutta ne oli niitä meidän juttuja. Kyllä, vaikka sen elokuvan senkin kuukauden aikana me katsottiin se yli 20 kertaa Niin. ja käytiin se sanallisesti läpi kerran, Kyllä. niin silti siihen ei kyllästynyt. Mä oon senkin jälkeen katsonut sen kymmeniä kertoa, että se on jotkut asiat vaan niin kuin, Joo. niissä on jotain semmoista jännää, että ne Kyllä. resonoi. Kyllä siis The Big Lebowski sitten myöhemmin muodostui mun ja Aleksin lempielokuvaksi, niin siis on kiertueita, milloin mä oon ihan joka päivä katsonut Aleksin kanssa vähintään kerran. Ja sitten on studiosessioita Petraksilla, milloin me ollaan Allu ja Karmilan kanssa katsottu se vähintään 2 kertaa joka päivä se elokuva. Että mä en tiedä, joku taiteen laji, siinä on vaan niin suurta hienoutta ja neroutta niin kuin kaikin puolin, niin kuin näytteleminen ja kuvaaminen ja ohjaaminen ja käsikirjoitus ja jotkut asiat, niin siihen ei voi kyllästyä. Sitten sä joka kerta ammennat siitä jotain uutta, joka ikinen kerta, vaikka sä oot nähnyt sen kuinka monta kertaa. Onko näin, että muistan kuulleen, että Big Lebowski on sinulle niin tärkeä, että sä oot mennyt sinne niiden johonkin tapaamiseen? Joo, käytiin Lebowski-festissä tuossa pari vuotta sitten Losissa vaimon kanssa ja tultiin siihen paikalle ja valkovenäläiset oli erikoistarjouksessa ja otettiin muutamat rohkaisuryypyt ja sitten vaimo sanoi, että hei, nyt kirjoitetaan Jeff Bridgesille kirje. Mä oon, okei, ja sitten kirjoittiin kirje, että hei, että moi, että me ollaan Suomesta ja mä oon siitä ja siitä bändistä ja me ollaan tosi isoja faneja ja Allunkaan katsotaan tää leffa päivittäin ja pistettiin se kirje tällainen, taiteltiin se ja sitten yhdessä vaiheessa keikkaa, niin Beverly Hillsin, mikä tää venue nyt olikaan, no en muista sitä paikkaa, niin vaimo nousi että hei, nyt hän vie sen kirjeen Jeff Bridges, mä ei, ja sitten mä jäin niinku kuvaan sinne
Ja sitten vaimoni vie kirjeen, Jeff on just vaihtamassa kitaraa, sitten se menee siihen eteen ja sieltä lähtee turvamiehet juoksemaan häntä kotiin ja sitten ojentaa Jeffille sen kirjeen. Jeff on vaan joo, pistää sen takataskuun ja sitten siinä vaiheessa jo turvamiehet raahaakin vaimoani pois koko paikasta ja hän huutaa vaan siinä muutaman riikin jälkeen, no but I'm from Finland tai jotain tällaista. Mutta ei häntä sitten ulos heitetty, hänet palautettiin kyllä takaisin katsomaan, mutta oltiin kuitenkin ainoat vieraat, jotka millään tavoin uskalsivat lähestyä tähtiä itseään. No ei mainoskaan. Silloin siihen aikaan Jeff Bridges päivitti usein semmoista henkilökohtaista nettisivua, ja mihin hän niin laittoi omia piirroksia ja kaikkea. Sitten mä mietin, että postaisiko hän jonkun tarinan tästä kirjasta jonain päivänä, mutta mä muistin pari kertaa käydä siellä katsomassa, mutta en tiedä lukiko hän sitä tai tavoittiko meidän viestimme häntä ikinä, mutta yritimme kovasti. Muitakin tämmöisiä elokuvajuttuja on lähellä sydäntä. Muistan, että se kerroit aikanaan jostain käynnistä Skywalker Ranchilla. Joo, kyllä tämä on myös huikea tarina, kun ollaan menty ekoja kertoja Bodomin kanssa Jenkkeihin, niin meitä on otettu yhteyttä sieltä. Nykyään yksi oikein hyvä ystäväni Howard Gersh, joka tekee niin digitaalista animaatiota elokuviin. Niin hän oli ottanut yhteyttä, että onko bändissä Star Wars-faneja, että voisi järjestää käynnin Skywalker Ranchille. Ja vähän niin kuin silloin heti otin siitä kiinni, että että siellä ihan kaikki pääse käymäänkään. Ja mä pääsin siellä käymään kahdesti, minkä jälkeen se suljettiin niin kuin vierailulta täysin. Ja sehän on niin kuin ihan uskomaton kokemus. Ne musiikkistudiot, ei ainoastaan se ranchin päärakennus, joka on niin kuin tosi hienoa fake-arkkitehtuuri, että se näyttää semmoiselta vanhan ajan joltain niin kuin kartanolta, mutta siellä on niin kuin maan alla tuhansia neliöitä ja niin kuin modernia tuotantotilaa ja se rakennus, jossa se musiikkistudiotkin sijaitsee, se näyttää niin kuin kiviseltä niin kuin ladolta ulkoapäin, mutta sitten kun sä katsot, että hetkinen, mä kävelin siellä sisällä niin kuin 200 metriä tohon suuntaan, että se menee sinne vuoren sisään ja ne on niin kuin feikattu, että ne näyttäisi tämmöisiltä ranchirakennuksilta, mutta ne on todellisuudessa niin kuin moderneja tuotantolaitoksia, jotka jatkuu sinne johonkin uumeniin ja ne musiikkistudiot silloin oli ihan huikea kokemus. Siellä on Neve 88 RS ja olen soittanut flygeliä siinä päänauhoitussalissa ja näin poispäin. Että ne oli tämmöisiä ihan huikeita juttuja, mitä pääsi kokemaan vaan niin kuin tämän bändin kautta. Että jos olisi vaikka päätynyt arkkitehdiksi Suomeen silloin heti alkuaikoina, niin tuskin olisin esimerkiksi päässyt kahdesti käymään Skywalker Ranchilla. Ihan mieletön. Muistan, että puhuttiin sen jälkeen, jos olit käynyt siellä, ja kerroit, että siellä on niin ja niin monta flyygeliä, että niin ja niin monta studiota, joku tyyli 5 eri niin 100 tonnin vimpan päälle flyygeliä. Ja sitten siinä oli joku semmoinen, että siellä ne koodaili jotain tulevaa tähtien sotaa, ja sitten ne sanoi ne tyypit, että ne luukutti teidän musaa sitä koodatessaan kyllä, inspiraationa. Just näin oli. Silloin tehtiin, oliko se nyt episodi 3 vai 4 elokuvaa. Ja mä kävin semmoisessa huoneessa, missä ne nörtit koodaa sitä, ja he oli luukuttaneet Bodomia, kun he loi R2-D2 siihen johonkin siivelle johonkin. Niin kuin mä sain silloin nähdä niin hetkestä semmoista esivalmista animaatiotilannetta tai tämmöistä. Mutta se oli huikeeta, ja ne oli tosiaan faneja, ja ne kuunteli Bodomia ja teki animaatiota Star Warsiin. Mikä on... Pystytkö sanomaan yhtä mieleenpainuvinta muistoa Astia-studioon liittyen? Jotain sellaista yksittäistä hetkeä, se voi olla mitä ollaan tässä sivuttu tai joku muu, mikä tulee mieleen? No, yksittäistä on tietysti niin vaikea sanoa, että kyllä se sellainen niin kuin oikea, hieno, paras muisto on ne Hatebreederin kiipparit, mistä puhuttiin äsken paljon. Kyllä. Että kun kahdestaan ne saatiin purkkiin siellä ja niissä olosuhteissa ja pakkanen ja nauhurit. Niin kyllä Hatebreederin kiipparit on sillä lailla tavallaan paras muisto, kun se oli semmoista, ne on niinku oikeasti tosi hieno saavutus. Mutta sitten me mietitään näitä kaikkia ilonpitojuttuja ja muita niinku tämmöisiä, niin kyllähän mä muistan sen illan, kun me mentiin pyyhkeet päällä sinne korjaamolle ja otettiin ne työkalut käteen ja sitten vaan päätettiin, että hei, että eikö nyt kannattaisi ottaa jotain bändikuvia ja tämmöistähän se oli silloin, että sitten sen työpäivän jälkeen keksittiin kaikkea hauskaa. Ja sitähän on se yleinen kuva, mikä on itselleen on arkistoissa myös se niin kuin vähemmän julkinen kuva, mikä voidaan tähän laittaa. Toki se on ihan samanlainen, mutta se toinen yleisempi on jotenkin, siinä on kaikki viipaleet kohdallaan. Siitä vähintään 2 kuvaa on niistäkin sessioista. Ja just. Paljon hassuteltiin kaiken maailman. Joku sessio oli pyyhkeet päällä allupontiakin. Joo, niin oli. Tommosia ihan niin kuin päättömiä ideoita. Otetaanko vähän kuvia tässä? No, otetaan nyt sitten. Kyllä.
ne on myös itselläni todella lämpiminä muistoina sydämessä, ja aina mentiin HC-saunaan sitten siellä 3. studiolokaatiossa. Kyllä, ja just siitä kyseisestä Pontiacista niin aina tulee muistot tuohon Andrew W.K.hin. Hän oli silloin julkaissut ton I Get Wet-albumin, ja muistan, kun Allu halusi mennä ostamaan sen Lappeenrannan jostain mestasta, ja mä katsoin jotain kantaa, että mitä vittua tää nyt on, en dikkaa. Mä tiedän, miksi mulla oli sellainen asenne. Mutta sitten kun sitä vaan niinku luukutettiin ne koko nauhoitussessiot kaiken aikaa, että duurissakin voi vetää, niinku okei. Ja sehän oli niinku, mun mielestä se oli ihan huikea albumi, ja siitä digattiin silloin ihan hirveästi, ja otettiin, Andrewlla oli myös tämmönen party hard meininki, mutta se oli vaan duurissa, mutta mitä sen on väliä, ja se oli jotenkin aika lähellä sitä meidän toimintaa kanssa, vaikkakin erilaista. Ja siis muistan, että Hate Crew Death Roll-albumissa se ei ennättänyt vaikuttamaan sävellystyöhön, mutta siihen niin kuin omaan tuotantopuoleen. Eli sille levyllähän halusin tuoda sen teidän keikkaenergian ja sen valtavan drivin, mikä teillä on, että aiemmin levyllä oli ollut monet asiat tehty hyvin, mutta minä koen, että kertaakaan ei ollut välittynyt se teidän vaaran tunne ja se semmoinen, koska te olitte niin kuin etenkin livebändi. Ja se livebändiys oli jotenkin hioutunut sitä albumia ennen semmoiseen niin aivan todella tiukkaan sfääriin, niin halusin tuosta Andrew W. Kane levyllä olevaa hillitöntä energiaa, semmoista niin pitelemätöntä energiaa, että se saataisiin myös sit siihen levyn soitosta välittymään, ja se on varmaan yksi osa-alue, että ei otettu ihan yhtä eikä kahta ottoa, vaan että sinne saadaan se joku tunnetila. No on vaikeita juttuja, ja semmoinen aito vaaran tunne, mä oon tuosta puhunut paljon, just esimerkiksi Käärmetukan kanssa, niin sehän on niinku, sit kun kaikki menee klikkiin ja kaikki on nykyään niin kliinistä, niin se välittyy tosi harvoin. Kyllä. Ja jos jostain välittyy vaaran tunne on Something Wild totta kai, koska se on niinku todella pahasti sivuluisussa kaiken aikaa se albumi. Mutta et myöhemminkin, että sit kun mennään klikkiin, niin se pitäisi silti saada se vaaran tunne jotenkin välittymään. Ja se on yksi ehkä vaikeimpia juttuja, mitä mä itse mietin. Nyt jos joku on käynyt vaikka tekee Vormanin kanssa seuraava levy ja tehtiin sitä edellistä levyä, niin sä tiedät ja sä kuulet heti, että mä en siitä edellisestä levyltä niin tarkoituksella kaikki juttuja editoinut ihan tappiin asti. Että mä halusin pientä vaaran tunnetta siihen jättää siihen lopputulokseen. Mutta sekään ei ole se oikea, tai siinä on niin monta eri tapaa. Kyllä. Ja yksi tapa, millä sä voit vähän edesauttaa vaaran tunnetta tai poistaa sen kokonaan, on niinku liika editoiminen. Ja sitten on myös se, niinku, totta kai se soittofiilis ja näin. Mutta se aito vaaran tunne, niin se on ehkä se niinku maagisin juttu, mikä tähän musiikkiin, mitä me tehdään, niin pitäisi saada taltioitua, ja se on vaikeaa. Kyllä. Ja hienosti siinä onnistuttiin. Silloin aikoinaan, kyllä. Silloin aikoinaan. No, tuleeko vielä mitään meidän keikkareissusta mieleen, mikä on unohtumattomin muisto, että kun Meksikon keikkamyyjä kavalti rahat vai joku, että ollaan bussit jäänyt jonnekin tien päälle vai? Niin, kyllähän niitä keikkamatkoja silloin kun olit läsnä, niin oli huikeita. Muistan Japanista niitä ekoja reissuja ja oli niinku huikeat kokemuksia, mutta me just puhuttiin kirjavaa sellaisesta asiasta, että sit kun sä et enää kiertänyt aktiivisesti meidän kanssa, niin ainoa puhelinnumero, jonka Aleksi muisti ulkoa, oli sinun numero. Ja sitten muutaman kerran sen jälkeen, kun sä olit tosiaan lopettanut meidän kanssa aktiivisen kiertämisen, niin on käynyt tämmöisiä tilanteita, että Aleksilla on hukkunut puhelin tai mitä, ja sen pitäisi jotenkin saada yhteys, että hän on jäänyt johonkin jälkeen muista, hän on joko huoltoasemalla Saksassa ja bussi on jatkanut matkaa, tai sitten hän on yksin lentokentällä Japanissa, ja ainoa ihminen, jolle hän voi soittaa aina ympäri maailman on sinä. Ja sitten puhelin soi Lappeenrannassa ihan mihinkä sattuu aikaan vuorokaudesta, ja sitten ruvetaan pohtimaan, että miten sinä voit soittaa siitä eteenpäin ja välittää tämän tiedon, että Allu on nyt yksin jossain. Mutta mahtavaa, että on ollut vaihtanut puhelinnumeroa, että sehän on edelleen. Joo, on hyvä. Ja mutta tämä on niinku, tämä kertoo aika paljon siitä. Sä olit tavallaan Aleksin luottomies siinä, tiedätkö, että vaikka sä et sitten enää kiertänyt meidän kanssa ja vaikka ei ehkä käyty enää astialla nauhoittamassa, niin Aleksille jäi siitä semmoinen, ei se näköjään sit ikinä opetellut munkaan puhelinnumeroa, koska ainoa ihminen, jolle se pystyi soittamaan maailmalta, olit sinä. Tuo on huikea. Ja välillä saatiin apu perille ihan aina ei, mutta sentään oli sitten, että pystyi rauhoittelemaan kaveria ja muuta. Ja muistan sen elävästi, se oli joskus 5 aikaa aamulla, kun hänet oli unohdettu Japanin lentokentälle. Hän soitti sieltä viimeinen ropo, ei lompakkoa, ei kännykkää, ei passia.
ja että voitko auttaa. Oli silleen, että totta kai teen parhaan, ja yllättäen levyyhtiöstä kukaan ei vastannut, yllättäen kenenkään kotiväki ei vastannut, yllättäen silloin ei saanut Japaniin yhteyttä kännyköihin, kun oli eri joku. Joo, niin ei voinut suoraan soittaa, joo. Kyllä. Joo. No on todella lämpimiä ja hienoja muistoja. Itse asiassa tuohon samaiseen maahan liittyen mä otin mukaan tämmöisen muiston, mikä on tupla CD, Britney Spearsin Oops, I Did It Again, minkä olen ostanut Etelä-Koreasta. Soulissa oltiin 2001 keikkareissulla ja siellä sitten useampi henkilö osti tämän kyseisen tuplalevyn. Minä myös. Ja muistan tällaisen, että sitten kun mentiin siitä Japaniin, niin ensimmäistä kertaa tapailit tämän kyseisen biisin melodiaa lavalla. Ja Aleksi suivaantui siitä niin paljon, että hän melkein tuli niin kuin, jo viritteli siellä nyrkkiä valmiiksi, että täällä hän ei tuollaista soita. Aleksi oli yksi niitä harvoja, ketkä ei ostanut tätä kyseistä tuplalevyä. Okei. No mutta tää on hauska tarina siinä mielessä, että Aleksihan myöhemmin on täysin tunnustautunut niin kuin todella isoksi Britney Spears-faniksi. Ja me niin kuin, tätä ei olisi voinut sanoa silloin aikoinaan jossain haastattelussa. Mehän digattiin alunkaan todella paljon. Siis tuolla noi biisien tuotannot ja melodiat ja kaikkihan on niin kuin ihan huikean hyviä. Ja ruotsalaisesta kynästähän, niin kuin me tiedämme, nämä on lähtöisin, että mutta toi on just sitä, että Aleksihan niin kuin oikeasti fanitti tosi paljon popmusiikkia ja popkulttuuria, mistä hän ammen sinne parhaat asiansa siihen omaan heavy metalin työhönsä. Mutta että muistat varmasti tuonkin tarinan täysin oikein, mutta silloin se on ollut vielä liian herkkä. Ja Aleksi ei ole sillä hetkellä vielä halunnut, että me tapaillaan julkisesti Britney Spearsin musiikkia, vaikka sitten myöhemmin vedimme tonkin vitsin ihan tappiasti ja ollaan soitettu Rihannaa ja Lady Gagaa ja kaikkea lavalla. Että näin. Tavallaan toi hälyttömän siistiä, että te olette myös niin kuin rikkonut semmoisia lainausmerkeissä tabuja, että heavy-bändin pitää olla niin kuin pelkkää yrmyä ja semmoista, että ei saa olla ilonpitäjiä ainakaan julkisesti, vaan päinvastoin, että olette niin kuin tuonut sitä Hawaii-paidoilla ja barbecue-juhlilla ja ties minkälaisilla tempauksilla. Joo, kyllä. Ja sit tämähän oli siis joillekin, mä muistan sen haloon, mikä lähti, kun me julkaistiin se cover-biisi. Siis mä luin niin kuin kymmeniä, ellei satoja kommentteja niin kuin online, että ei hitto, että mä poltan kaikki mun Bodomin CD:t ja Bodomin paidat sillä, että okei, että jos yksi Britney Spears-coveri niin oli se syy, niin polta vaan. Niin kyllä nyt vähän voisi, vaikka on niin heavy metallista kiinnostunut ihminen, niin kyllä ehkä pieni huumorintaju olisi myös ihan suotavaa ihmiselle. Tuollaista punk-rockerilta, että sohitaan sinne, missä se oikein tekee kipeää niillä puritanisteilla sitten. No joo, mutta ei se ollut meidän tarkoitus tietenkään. Ei ollut se niin kuin ei. Mutta me oikeasti yllätyttiin, kuinka niin kuin vihaisia jotkut oli siitä Britney-coverista. Meidän omasta mielestä se oli ihan törkeän hieno teos sekin. Ja sitten itse asiassa minullahan on vielä toinenkin tämmöinen muistikuva. Löysin nimittäin meistä yhteisvalokuvan. No niin. Kun ollaan saavuttu, ilmeisesti siitä heti ton Pirkon CD:n oston jälkeen mentiin Osakan kentälle, laskeuduttiin. Siellä oli japaniinialaiset tytöt kentällä ottamassa tämmöisiä niin kuin valokuvia, mitkä ne suoraan tulosti. Siinä on IC, Timo Isoaho on tuossa keskellä. Ja mä veisin just kysyä, että onko toi IC? Joo. Minä näytän siinä vasemmalla King Diamondilta ja sitten joo. Kyllä. Ollaan siinä väsyneitä matkassa. ICkin on joskus ollut noin nuori mies. En muistanutkaan. Minulla on siis Astia-studion muistoesineenä nyt tämä legendaarinen, siinä muuten on se paljon puhuttu Anssi mun puhelinnumero tarrassa edelleen. Tämä on siis Alesis Adat BRC, eli tämä nauhuri, tai tämä on se hienompi, kalliimpi, isompi kaukosäädin nauhuri, ei kun kaukosäädin niille nauhureille. Ja esim. Nämä Hatebreederin koskettimet, joista just puhuttiin, jotka on nauhoitettu nauhalle, niin ilman Anssin niin kuin hyvin herkkiä sormia näillä liipasimilla, niin se ei olisi ollut mahdollista. Ja mä jossain pari vuotta sitten mulla oli tästä myynti-ilmoitus ja yritin vaan myydä kaikkea turhaa roinaa pois, niin kyllä tämäkin siis kuuluu johonkin Bodom-museoon ja baariin niin kuin näytille vielä jonain päivänä, varsinkin kun tämä tarina saa vielä enemmän tietoutta, kuinka hankalaa näillä vehkeillä oli aikoinaan nauhoittaa. Ja tämä kaukosäädin oli läsnä. Meillä oli Something Wildissa, sulla oli jo tämä. Oli jo siellä, ja kyllä. Hatebreederissä, joo. Ja kaikki singlet, mitä tehtiin siinä välissä. Ja niin. Luultavasti on ollut myös Abbey-studiolla kanssa käytössä. Siellä varmaan oli samanlainen, joo. Se ei ollut tämä yksilö. Ei tämä yksilö, mutta täysin identtinen. Ja siitä pystyy valitsemaan, mille raidalle äänitetään. Ja siellä oli muistipaikkoja paljon. Siihen sai halutessaan jotain niin kuin MIDI-synkkahässäköitä ja muita, mitä toki emme lähteneet käyttämään. Ja
tällä niitä vaan pyöriteltiin ja sitten tämä päätyi sinulle. Se ostit tämän minulta sinun kotistudioon. Kyllä, minä ostin ne nauhurit. Sitten kun sinä siirryit tietokoneen nauhoittamiseen, niin miehän ostin ne Adat-nauhurit ja tämän. Ja sittenhän me tehtiin niillä 2 ekaa Wormanin levyä. Että ne kulkeutui sillä lailla. Ja sitten silloin oli vielä, sitten kun itsekin siirryin tietokoneen nauhoittamiseen, niin silloin oli vielä markkinoita, niin ne nauhurit meni heti kaupaksi, mutta sitten tämä jäi minulle jotenkin kuleksimaan, ja nythän tosiaan se, minkä arvoinen tämä on nykypäivänä, niin se on 0, niin eihän tästä nyt enää raskin luopua, mutta tuossa pari vuotta sitten mulla oli tästä vielä myynti-ilmoitus, ja ei onneksi mennyt kaupaksi, koska nyt mä tajusin, että tämä on kyllä ehdottomasti niin tämmöinen hyvin arvokas muistoesine näiltä vuosilta. Mahtavaa. Janne Virman, sydämellinen kiitos tästä erittäin mukavasta jutustelutuokiosta. Ja toivotan kaikkea hyvää ja menestystä ja toivotaan, että Wormanin uusi albumi ottaa kovasti tulta alle ja tulee paljon pitkiä rundeja. Kiitos Anssi ja kaikkea hyvää samoin sinne Tutiolle ja puhutaan taas joskus. Meillä on aika paljon vielä muisteltavaa tämän lisäksi. On, Kiitoksia. Kiitos ne paljon.